Morjesta, hyvät katsojat, ja tervetuloa Nightlight-ohjelman äärelle. Hyvää perjantai-lauantai välistä yötä, ja mahtavaa, että just sä oot siellä linjoilla tänään. Meidän olisi tarkoitus viettää seuraavat 2 tuntia, kulkea sun vierellä näitä yön tunteja. Ja mun nimi on Kamppisen Niko, ja mulla on tässä vieressä herra nimeltä. Hei munkin puolesta. Oikeasti tosi kiva taas päästä tätä tekemään. Joo. Mun nimi on Fabrice Gatambie, ja kiva olla teidän kanssa tässä näin yöllä päästä niin teidän kanssa aikaa viettämään. Jep. Jotenkin ollaan Fabunkaan äärimmäisen innoissaan tästä jaksosta ja uskotaan, että tästä jaksosta on tulossa tosi erityinen. Halutaan olla evankeliumin ytimessä ja jotenkin Jeesus on saanut vallottaa meidän sydämet. Ja me halutaan olla kertomassa siitä elämää muuttavasta sanomasta, joka on Jeesuksessa. Ja meillä on myös tänään erityinen jakso, nimittäin meillä on ilo ja kunnia saada myös vierailija tänään mukaan ohjelmaa, kumpulaisen Jani Kokkolasta. Ja tästä mä oon henkilökohtaisesti todella innoissaan, saadaan kaveri hetken päästä sisään ja me rohkaistaan, että pysy linjoilla. Me uskotaan, että tästä on tulossa hyvä lähetys, mutta ennen sitä niin me halutaan vähän esitellä itseemme. Siellä saattaa olla monia uusia katsojia linjoilla. Niin Fabu, mitä sä haluaisit kertoa susta itsestä? Joo, ei musta niinku hirveästi ole mitään, mutta mä kerron jonkun verran. Todellakin. Eli Fabrice, 24-vuotias vaasalainen opiskelija. Niin kuin saattaa nähdä, niin mä en ole ihan syntyperäinen suomalainen. Eli 9-vuotiaana muuttanut mun perheen kanssa Suomeen. Ja asunut täällä noin 16 vuotta ja tykkään asua niin kuin täällä. Mä oikeasti rakastan tätä maata ja kiitos Herralle, että mä oon niin kuin tänne päätynyt. Joo, ei tässä oikeasti hirveästi mitään muuta. Ehkä sitten selkeneet sitten tässä niin kuin ohjelman edetessä. Sä voisit ehkä kyllä. Heille. Mun nimi on tosiaan Kamppisen Niko ja olen tosiaan Vaasasta myös kotoisia. Toimin tässä seurakunnassa, missä kuvataan itse asiassa tätä lähetystä, niin toimin nuorisotyön tekijänä, eli Vaasan helluntai-seurakunnassa. Ja mun sydämellä on erityisesti niin kuin varustaa tätä uutta sukupolvea, valmistaa niin kuin heitä palveluksen työhön. Ja jotenkin on tosi etuoikeus olla tällä paikalla palvelemassa. Ja muuten mä oon sitten ihmisenä sellainen visionäärinen, ehkä vähän yrittäjähenkinen. Ja on aina, mä tykkään kun mulla on visioita ja asioita, mitä kohti mä elämässä meen. Ja mitäs muuta. Tuossa ensi torstaina lähtö Israeliin ja siitä mä oon tällä hetkellä tosi innoissaan. Tulossa sellainen 9 päivän reissu ja jotenkin hyvä fiilis. Pääsee vähän vaihtamaan maisemaa, vähän kattelee maailmaa niin kuin, vähän toisesta näkökulmasta. Ja toivotaan nyt, että siellä voisi olla sillä hetkellä vielä tulitauko ja rauha, että olisi mahdollisimman turvallista sitten olla siellä. Mutta tällaista mun elämästä ja kuka mä oon. Ja haluaisitko Fabu kertoa vähän, että mitä sun elämässä ehkä viime aikoina on tapahtunut? Kaikenlaista tapahtunut. Mä oon oikeasti saanut olla kiitollinen Herralle. Nyt mä oon niin saanut mun kanditutkinnon valmiiksi. Eli mä oon tällä hetkellä niin automaatiotekniikan insinööri. Onneksi olkoon tosta. Maisteri jatkuu, mutta sitten justiin tämä, että miten oikeasti, että se mistä mä oon kotoisin, niin se, että mä voin niin tässä, se miten mä oonkin niin kiitollinen myöskin niin siitä, että mä oon saanut täällä niin koulutuksen. Se on sellainen asia, mistä moni ei pysty edes niinku haaveilla. Että jos tämmöinen on saanut ja Jumala on johdattanut tän ja mä oon päässyt niinku ihan sen tutkinnon niinku loppuun asti suorittamaan. Eli niin siitä mä oon erityisesti kiitollinen Jumalalle ja justin tää, että tiedätkö, Jumala on johdattanut mut tänne ja mä oon täällä yhtäkkiä niinku, tässä ohjelmassa. Et niin monta asiaa tavallaan niinku päässyt tapahtumaan mun elämässä, mutta tässä nyt viimeisimpänä justin tää niinku tutkinnon valmistuminen, niin iso juttu mulle, että kiitos todellakin. Herralle. Joo, se on ehkä siis ihan mahtavaa kuulla ja jotenkin niinku iloitsen tosi paljon siitä, että olen saanut tätä ohjelmaa sun kanssa tehdä ja ollaan yhdessä tätä tehty ja jotenkin niinku arvostan sua niinku ihmisenä tosi paljon
äijästä on tullut tosi tärkeä veli mulle ja jotenkin niin kuin, mulla oli pitkään sellainen vaihe elämässä, että mä kaipasin niin kuin sun kaltaista tyyppiä mun elämää. Ja jotenkin on ollut hieno jakaa tätä matkaa sunkaan, puhua hengellisistä, syvällisistä asioista, innostua yhdessä. Ja jotenkin haluan vaan sanoa kiitos niin kuin tähän astisesta. Ja jotenkin mahtava jatkaa tästä niin kuin, eteenpäin Herran sotureina. Meillä on paljon tehtävää vielä, mutta tänään ollaan tässä TV-lähetyksen äärellä ja ihan mahtavaa, että sä oot siellä. Ja me ei tiedä, mikä sun elämäntilanne tällä hetkellä on, mistä sä tuut, mitä sä koet tällä hetkellä. Mutta meidän rukous on, että tämä ohjelma saisi siunata sua. Ja me toivotaan, että nämä puheet ja tämän yön lähetys niin voisi olla rohkaisuna sulle. Ja meillä on tänään tosi mielenkiintoinen aihe. Tullaan puhua sydämen vapautumisesta ja sydämestä ylipäätään, joten se on iso aihe. Ja itse odotan tosi mielenkiinnolla, että mitä tämä lähetys tuo tullessaan, mutta jatketaan tästä eteenpäin ja mä haluaisin, Fabu, tietää, että mistä sä oot tällä hetkellä niin kuin innoissaan? Hyvä kysymys. Mä oon vaan jotenkin innoissani siitä jotenkin niin kuin Raamatusta, justin siitä, että se on nyt päässyt pikkuhiljaa, niin kuin, mä oon päässyt elämään sitä, justin kun sitä on lukenut ja jotenkin päässyt siihen niin kuin välillä pääsee siihen armon paikkaan oikein, niin kuin, että tulee tiettyjä semmoisia niin kuin päässä semmoisia, ahaa, tämä on tämä, mitä niin kuin, tavallaan Jumala yrittää sanoa mulle tässä elämäntilanteessa. Että jotenkin toi niin kuin Raamattu, että se on niin kuin, se, mikä tavallaan ohjaa mun elämää ja jotenkin sitä kautta niin kuin Jumala on saanut puhua. Mä oon tosi innoissani siitä, että mitä Jumala haluaa puhua niin kuin tästä eteenpäin. Ja Jumala on ollut hyvä, niin kuin mä sanoin tuossa alussa. On tehnyt isoja juttuja niin kuin mun elämässä, niin kuin esimerkiksi tutkinnon myötä. Wow. On ollut kiva niin kuin tavallaan katsoa taaksepäin ja nähdä niin kuin Jumalan niin kuin kädentyötä. Yes, come on. Niin, oikeasti tosi kiitollinen ja innoissani siitä, että mitä Jumala tuo niin kuin esimerkiksi tänä vuonna. Tämäkin vuosi on alussa. Että mitä tästä tulee niin kuin tullessaan, kun vaan niin kuin, oikeasti Jumala on hyvä. Kyllä, amen. Ja oikeasti hän on hyvä. Jep, wow. Haluatko sä jakaa samasta aiheesta? Joo, todellakin. Siis, mitä sydämellä on? Joo, jotenkin mä oon tosi niin kuin, innoissaan just tästä vuodesta, niin kuin sääkin. Ja jotenkin mä koen niin kuin, hengessä, että jonkinlainen ehkä hengellinen aikakausi vaihtumassa. Ja mä uskon, että me saadaan tänä vuonna nähdä ihmeellisiä asioita. Ja mä uskon, että Jumalalla on aika paljon varattuna niin kuin tämän vuoden niin kuin, ylle. Ja jotenkin Herra on kehottanutkin nyt niin kuin, itse asiassa jo aika pitkään, mutta erityisesti nyt vuodenvaihteen jälkeen, niin valmistautuu tulevaan. Jotta voisi olla niin kuin varustautunut ja valmistautunut siihen, mitä hän tahtoo tuoda. Ja jotenkin olla valmiina niin kuin, auttaa ihmisiä, valmiina kertoa Jeesuksesta silloin, kun on se hetki, että Herra niin kuin innoittaa, että hei, tässä on, niin kuin, nyt on ihminen sun edessä, niin kuin, jaa sille evankeliumia tai kerro sun elämän todistus tai näin. Että mun unelma on jotenkin se, että mulla voisi olla sitä hengellistä viljaa niin paljon, että jotenkin sitä riittäisi. Ja niin kuin Raamattu sanoo niin kuin sitä, että Herra tahtoo antaa meille niin paljon, että meillä on runsaasti kaikkea, jotta me voidaan tehdä runsaasti kaikkea hyvää. Ja jotenkin se on mun unelma, että saisi olla niin kuin täynnä pyhää henkeä tänä vuonna ja jotenkin niin kuin olla Herran käytössä. Että se on niin kuin ehkä parasta, niin kuin, mitä mä voin ajatella, että tämä vuosi voisi olla. Jotenkin myöskin toi mitä sä sanoit, että pääsen niin kuin jakamaan. Mä oon oikeasti tykännyt tästä, myöskin tästä ohjelmasta sillä, että me ollaan oltu niin kuin siellä evankeliumin ytimessä. Me ollaan oltu niin kuin siellä ristillä, siellä missä tavallaan, mihin aina saa palata, mihin meidän usko perustuu, minkä takia me pelastutaan, minkä takia me tätä kaikkea tehdään. Sehän on se ristintyö, mitä Jeesus teki. Että sunkaan on kanssa, niin kuin tossakin sä sanoit, että sä oot kiitollinen siitä, että me ollaan niin kuin tutustuttu. Me on niin kuin sama asia niin kuin sua kohtaan sille, että kunnioitan sua tosi paljon just se, että me ollaan saatu aina kun sunkaan jutellut, on päässyt niin kuin tavallaan siihen evankeliumin tavallaan sitä hiomaan ja oikeastaan niin kuin ihmettelemään ja katsomaan sitä niin kuin Jeesuksen työtä ja jotenkin niin kuin olemaan vaan kiitollinen siitä, mitä Jeesus teki. Että me saadaan olla siellä armon paikassa, ihmetellä vaan evankeliumin kauneutta, sitä, miten Jeesus tuli ja kuoli meidän niin kuin
kurien syntisten puolesta. Yeah. Hän otti kaiken niin kuin oman piikkiin niin sanotusti ja meni ristille, jotta mä saisin pelastuksen. Jotenkin toi sanoma. Wow. Me ollaan pyöritty niin paljon niin kuin sen ympärillä. Kyllä, ja mä luulen, että me ei olla edes, niin kuin, me ollaan päästy niin kuin ihan pikkuriikkisen niin kuin näkemään ja tavallaan niin kuin ymmärtämään edes niin kuin sen. Raamattuhan puhui niin kuin mysteeristä, niin kuin evankeliumin niin kuin mysteeristä tai niin kuin tämmöistä englanninkielinen sano, tai Raamattu menee tälle, että the mystery of the gospel, ja kutakuinkin näin. Niin jotenkin me ollaan saatu olla vaan siellä, niin se on ollut oikeasti tosi antoisa. Wow. Ja jotenkin mä myöskin toivon, että tämäkin ohjelma saisi olla, niin kuin, saisi viedä ihmisiä niin kuin evankeliumin ääreen, niin kuin ristin juurelle. Että jotenkin, että tämä saisi ampua justi sinne niin kuin ristiin. Että ihmiset saisi katsoa niin kuin ristiä, ristinnaulittua Jeesusta tosi ja saisi niin kuin pelastuksen niin kuin siitä, että katsoo niin kuin ristille. Wow. Se on ollut oikeasti iso siunaus, että on saanut niin tästä puhua ja se on ravinnut itseäni niin paljon. Wow. Kiitos Fabu noista sanoista, lämmittää tosi paljon kuulla ja jotenkin olen myös niin kokenut nämä keskustelut todella erityisenä. Jotenkin niin koskettaa kuulla noita sanoja, koska on ollut aikakausia, on ollut elettyä elämää niin kuin mullakin, kun on ollut ihan lost, on ollut niin kuin hukassa ja Herran niin kuin armossaan kuitenkin niin kuin aina oikeaan elämäntilanteeseen ja tuonut se armon aallon ja just, että hän on vetänyt takaisin niin kuin puoleensa. Ja jotenkin, että jos mä en olisi saanut kohdata sitä Jumalan armoa, niin en mä tiedä, mä olisin menossa ihan täyttä päätä tuolla maailmassa. Ja en tiedä, menettäisinkö pelastukset ja kaikki, jos olisin jatkanut sillä samalla tavalla, niin kuin, mitä mä ennen uudistumista, niin kuin, minkälaista se elämä oli. Mutta jotenkin niin kuin, se elämä, mihin Jumala on tuonut sisään, niin se on tosi ihmeellistä. Ja niin kuin just ihmeellistä myös kuulla tavallaan ja se yhteys, mitä mekin ollaan koettu ja saanut muiden uskovien kanssa kokea, niin se on tosi arvokasta. Et se ei ole vaan niinku, se on jopa hengen yhteyttä, sydämen yhteyttä. Et se on niinku, siinä on tosi iso painoarvo. Joo, on oikeasti. Nyt tuli yksi juttu mieleen tässä, kun pyöritään evankeliumin ytimessä. Joo. Niin jotenkin tuli toi mieleen tosta, niin kuin tästä evankeliumista, mä tuossa Kämppiksen kanssa puhuin, että hei, että kuinka vanha me ollaankaan. Mä sanoin, mä oon 24, tänä vuonna 25. Ja sitten mä luin psalmista, psalmi 90, siinä menee tälleen, kutakin näin, että ihminen elää 70-vuotiaaksi tai 80-vuotiaaksi niin kuin suurin piirtein. Mutta sehän on myöskin niin kuin tämä yleinen keskiarvo, niin kuin tälle menee tässä niin kuin 70-80 vähän päälle. Niin mä olin silleen, jos mä oon 25, sanotaan, jos mä elän 80-vuotiaaksi tälle niin kuin keskiarvoisesti, niin eihän mun loku päälle 50 vuotta, että mitä se on. Silleen, jos on 50 vuotta päälle, no tää on nyt ihan sille vaan heitetty, tiiäks? Niin kuin tälle, jos niin kuin yleistetään. Kyllä. Niin 50 vuotta mä olin silleen, no jos mä oon nyt elänyt 25 ja mitä mä oon kuullut noita vanhemmilta ihmisiltä, että kuulemma miten vanhemmaksi tulee, niin vuodet vaan menee vaan nopeammaksi. Eihän tässä ole niinku kauan aikaa, tiedätkö? Että jotenkin myöskin kun toi välillä tuskailee niinku tiettyjä asioita, kun vaikka odottaa rukousvastauksia, niin kuin rukoilla asian puolesta ei tule, niin jotenkin on silleen, kun on kestänyt niin kauan, mutta jotenkin kun saisi pitää niin kuin katse kokonaan Jeesuksessa, että hän vastaa omalla ajalla, omalla ajatuksella. Ja just se, että ei panikoi, eihän tässä muutenkaan niin kuin kaikista, niin kuin, nyt ajatuksia heittää sinne siellä sun täällä, mutta just se, että kun Paavalikin kehottaa, että pitäkää katsenne niin kuin siitä, mitä jos meille niin kuin ottanut jo meille valmiiksi. Pitäkää katsenne niin kuin taivaallisissa, niin kuin se mitä on ylhäällä. Tai kuten, että pitäkää niin kuin tavallaan katse Jeesuksessa. Mulla meni tämä jae vähän niin kuin se ei ihan pointista sai kuitenkin. Se pointti kuitenkin menee silleen, että älkää pitäkö tämä niin katsetta niin maallisissa asioissa. Nämä, mitkä loppuu. Vaan taivaallisissa. Vaan taivaallisesta, siitä ikuisesta elämästä, mitä Jeesus on meille jo niin antanut meille. Siihen kun saisi pitää katse ja vaan niin katsovaa sitä, mitä Jeesus on meille niin varannut etukäteen. Että ei vaan niin juutu tähän niin ajalliseen maailmaan. Todellakin. Siis toi ja jotenkin niin kuin tuli tosta mieleen niin kuin se, että jotenkin niin kuin mullakin omassa elämässä on aika paljon niin kuin menestyksen määritelmä muuttunut.
että nykyään niin kuin minkälainen mun menestynyt elämä tai mun menestynyt päivä esimerkiksi on, niin mun menestynyt päivä on sellainen, kun mä oon saanut oppia jotain uutta Jumalan sanasta. Että mä oon saanut täyttyä Jumalan pyhällä hengellä. Ja mä tiedän silloin, että kun se tapahtuu, niin mä oon menossa oikeaan suuntaan. Ja silloin näky eräänä päivänä tulee toteutumaan. Ja mä voin levätä siinä. Ja se on kyllä ihmeellistä kun niinku Herra koko ajan haluaa viedä eteenpäin, haluaa viedä pidemmälle. Ja jotenkin niinku mun unelma on nimenomaan se, että että Herra voisi niinku tätä astiaa käyttää, mua käyttää sillä tavalla niinku suuresti ja myönteisesti niinku hänen tarkoitusperiinsä niinku tämän elämän aikana. Et kyllä tässä on aika paljon niinku, monia omia unelmia niinku riisuttu, mutta sitten mä oon huomannut sen, että ne Jumalan antamat unelmat, mitä hän on itse asiassa jo istuttanut meidän jokaisen sydämeen, niin ne on sellaisia, mitkä nappaa kunnolla kiinni. Et silloin kun Jumala pääsee niitä ilmaiseen ihmiselle, niin se nappaa mukaan ja se vie kyllä sitten kovaa eteenpäin. Ja myöskin tuosta menestymisestä kun puhut, niin jotenkin kun musta tuntuu, että välillä meillä on niinku ehkä kristittyjä tai niinku uskova voi olla niinku sellainen, joka on ehkä tullut niinku seurakuntaan, mutta ei ehkä tullut Jeesukseen. Tiedätkö, siihen niinku, tiedätkö, sille, että seurakunta on hyvä ja oikeasti mä oon saanut niin esimerkiksi tässä seurakunnassa niin kasvaa ja niin tuntea. Mutta jotenkin musta tuntuu, että Jumala haastaa meitä, että tulkaa niin lähemmäksi, tulkaa niin sinne niin kaikkein pyhimpään, tulkaa sinne asti. Niin just se menestyminen, mitä mä sen määrittelen, on se mitä mä yritän niin määritellä menestyminen on se, että jos mä näen, että on ollut vaikka joku vaikea asia elämässä, vaikka joku lihanteko, mikä on ollut sille ihan sairaan vaikeaa, sille, että mä en ole vaan niinku, on vaikka ollut niinku, tullut vihaseksi vaan näin. Niin jos mä näen, että mä en tuu enää vihaseksi tälleen, ihan tosta näin vaan, niin se on se menestyminen, se on se tavalla, mitä henki saa aikaa. Ja siinähän joudutaan niinku tietynlainen lihalle sanomaan, että ei, vaikka niinku joku sanoo mulle rumasti, totta kai niinku, siksi välillä tulee just silleen, että joku sanoo rumasti ja tiedätkö, tekisi mieli sanoa takas, mutta sä oot silleen, sä haluat vasta rakkaudella, just rauhalla. Toi ei tuu lihasta, toi ei tuu. Ja justin toi ihan kaikki muu, toi vaan oli esimerkki, kaikki muu, niin jotenkin se menestyminen on se, että kun mä näen, että joku niin kuin lähimmäinen tai minä on niin kuin jotenkin tuossa asiassa niin kuin tehnyt edistystä. Toihan on se menestyminen oikeasti. Kyllä. Menestyy niin kuin hengessä. Tiedätkö, että henki niin kuin tulee niin kuin hengen hedelmiä esille. Niin se on oikeasti todellinen menestyminen. Kyllä. Kaikki muu häviää, mutta mä uskon, että se ei häviä. Se on niin, jotenkin, että se niin kuin Jeesus Kristus saisi meissä tulla esille. Ja silloin kun se tulee esille, niin myös se hedelmä alkaa olemaan kyllä sit niin kuin myös hyvää. Et jotenkin niin kuin ihan se hengen hedelmä, että se meidän luonne pääsee muuttumaan, niin se on menestystä. Et Jumalan ilo valtaa meidät, Jumalan agape rakkaus valtaa meidät. Ja jotenkin siitä käsin, eli siis Jumalan voimasta käsin, kun me päästään tekemään asioita, niin silloin siinä voi myös jotenkin, niin kuin, mä oon jotenkin ihan ihmeelliseen niin kuin, vapauteen päässyt niin kuin viime vuosina. Niin kuin just siinä, että mä voin olla vaan pieni poika, jolla on suuremmoinen isä. Mä voin luottaa siihen, että kun mä vaan vietän Herrankaan joka päivä aikaa, annan hengen täyttää itseäni, niin hänen tahto tulee tapahtuu. Kun sanoo vaan joka päivä Jumalalle kyllä. Että Jeesus, mä sanon sulle tänäänkin kyllä. Mennään yhtä matkaa. Näytä miten tämä päivä menee. Se on kyllä ihmeellistä. Ja just se Jumalan vaan luottaminen, ettei luota vaan itteensä, niin siinä kyllä ei voi huonosti mennä. Jep. Niin on. Kyllä. Mut siis myöskin niinku tämä ohjelma oikeasti jotenkin on niinku, välillä kuunnellut itse sitä, niin se on niinku, jopa niinku muakin lähtenyt niinku parantamaan. Joo, wow. Se on oikeasti tosi, niinku, se on pistänyt niinku pysähtymään. Toki itseäni on vähän vaikeampi kuunnella, mutta äijää on oikeasti tosi niinku, kiva kuunnella välillä ja jotenkin se, niinku, se on kyllä kiva. Joo, come on. Ja me rukoillaan ja toivotaan, että tämä ohjelma on saanut siunata teitä. Ja jos olet tänään ensimmäistä kertaa katsomassa, niin mahtavaa, kun olet mukana. Ihan mahtavaa, että olet siellä ruudun toisella puolella. Ja me voitaisiin nyt seuraavaksi lähteä katsoa yksi musiikkivideo.
Ja tämän musavideon aikana meillä on nyt tällä kertaa tulee tämä ohjelma tallenteena ja ihan yhtä lailla päästä interaktiivisesti vaikuttaa, miten yleensä silloin, kun on live-lähetys. Mutta sinne ruutuun tulee kuitenkin WhatsApp-numero ja sä voit laittaa sinne kysymyksiä, sä voit laittaa sinne kommentteja tai ajatuksia näistä aiheista, mitä me ollaan puhuttu, niin me lueskellaan niitä sitten tämän myöhemmin läpitte ja sitten ehkä seuraavassa jaksossa saattaa tarttua joihinkin kysymyksiin tai kommentteihin. Joten laita viestiä meille, olisi kiva kuulla ajatuksia, fiiliksiä ja lähdetään nyt katsoa seuraava ylistysvideo ja yhdy siihen ylistykseen siinä ja palataan hetken päästä asiaan ja otetaan Kumpulaisen Jani silloin linjalle. Palataan. Muistatko sen ikikuusen, jonka latvaan kiivettiin? Sieltä näkee melkein koko suvun niemen, sen perit siitä luovuitkin. Vauhdilla kun alas tultiin, haavat monet hankittiin. Kotiin päästiin, ruhjeistamme valehdeltiin. Kaipaan takaisin aikaan parempaan, jota enää ei oo olemassakaan. Aamut katoaa, mistä löytyy kädet, jotka kantaa? Muistatko sen suvun rannan, jolla uimaan opittiin? Rannan hiekkaan murheet monet hukutettiin, ne aallot huuhtoi syvyyksiin. Vanhempana samaan santaan sormukseni tallasin. Vaikka vannoin, etten tarvis sitä koskaan, kaipaan takaisin aikaan parempaan, jota enää ei oo olemassakaan. Aamut katoaa, mistä löytyy rakkaus, joka jaksaa? Vielä jälkeen monen vuoden saavuin näihin maisemiin. Laulu loppuu, mies ja muistot haalistuu. On mielessä vain kaipuu aikaan parempaan, jota enää ei oo olemassakaan. Aamut katoaa, oisko viimein aika luottaa aikaan parempaan, jota enää ei oo olemassakaan. Aamut katoaa, oisko viimein aika luottaa Jumalaan? Viimein aika luottaa Jumalaan. Viimein aika luottaa. Jes, tervetuloa takaisin ja tosi kiva, kun sä oot viettämässä meidän kanssa tätä perjantai-lauantai välistä yötä. Ja siellä ruudussa näkyy meidän sometilejä, siellä on Instagram, TikTok ja itse asiassa Spotify myös, niin käy ottamassa ne myös haltuun. Ja nyt mulla on ilo ja etuoikeus esitellä Kumpulaisen Jani. Morjesta ja tervetuloa tähän lähetykseen mukaan. Kiitoksia oikein paljon. Milläs fiiliksillä tulit? Kyllä mä tulin innokkaalla ja iloisella fiiliksellä ja rauha ja rentous sydämessä ja että Jeesus tulee tekemään tänään paljon. Joo. Ja että se on niin ilon asia, että voidaan nyt yhdessä julistaa evankeliumia Jeesuksesta.
velit on ollut ihan tulessa aiemmat jaksot, niin ihan mahtavaa, että pääsee nyt jakaa yhdessä tätä Kyllä. Yhteistä hetkeä. Joo, ihan siis ehdottomasti. tosi mahtava saada sut mukaan tähän jaksoon, että tuossa sanoin Nikolle, että olisi kiva saada vielä niin sut ihan livenä, vaikka me ei nyt niin kuin ihan livenä ollaan, niin varmasti niin tämä asia, mitä me tullaan jakamaan tänään, niin siitä on tosi paljon niin kuin ihmisille uskon, että Jumala tulee tätä kautta koskettaa katsojia. Joo, ja vaikka äsken niin kuin heti ohjelma lähti niin kuin hyvin käyntiin, niin tuossa tuli jo sellainen fiilis, että nyt täytyy Kumpulaisen Jani saada sisään. Ja mahtavaa. Laitoin sulle viestiä tuossa muutama viikko sitten ja oli jotenkin niin ilo jotenkin, että äijä heti vastasi, että hei, mä oon tulossa, mahtavaa. Että sä oot jotenkin tosi innoissaan ollut tästä ohjelmasta ja nyt on oikeasti ilo ja etuoikeus, että sä oot mukana. Ja haluaisitko kertoa vähän, että kuka sä oot, mistä sä tuut ja ihan mitä haluat omasta elämästä kertoa? Joo, eli Jani Kumpulainen on nimi, 32-vuotias. Vuodenikäinen aviomies, tuore aviomies. Viime vuoden tammikuussa 27. päivä menin Susanna vaimoni kanssa naimisiin. Ja tosiaan niin Kokkolasta, en ole kotoisin Kokkolasta, mutta kuitenkin tälleen puhasverinen pohjalainen, että ei voi sanoa, että mistä on kotoisin, kun ekat 10 vuotta niin 5 eri paikkakuntaa on tullut asuttua Herran johatuksessa ja perheen matkassa, mutta kuitenkin nyt sitten 2003 vuodesta eteenpäin, niin on sitten tälleen aika lailla paljasjalkainen kokkolalainen. Ja Kokkolan baptistiseurakunta on mun hengellinen koti, joka löytyi sitten 2015. Palataan siihen sitten hetken päästä uudelleen. Ja tervetuloa sitten Kokkolaan, jos velille tulee joskus. Hyppää junaan tai auton kyytiin ja Keilaradalle heti. Kyllä. Sieluhoito mentorihetkeä. Kyllä. Ja tosiaan, niin keilailu, sitä mä harrastan. Ja sitten niin tämmöinen hengellinen palvelutyö omassa seurakunnassa, niin laulaminen, miksaaminen, puhuminen, todistaminen, ne on niitä sydämen lempiaiheita, palvella Herraa. Sitten ammatilta niin sitten levyseppä hitsaa ja oma leipätyö on sitten yhdessä hitsausyrityksessä hitsaajana. Wow, tosi upea kuulee. Meidänhän yhteinen matka lähti jo tuossa muutama vuosi sitten, kun oltiin opetuslapseuskoulussa Tulisielussa ja saatiin sun kanssa johtaa Pohjois-Suomen aktiota. Ja halleluja. Siellä jotenkin lähti sellainen tosi erityinen veljeys sun kanssa käynti. On ollut mahtavaa, että se niinku, on kestänyt ja aina soitellaan välillä ja nähdään välillä. Se on ollut iso siunaus mulle. On. Kiitos kun olet ja tänään sitten sinä ja Fabu pääsitte tutustua ensimmäistä kertaa, niin mä halusin Fabulta nyt kysyä, että mitäs mieltä sä oot Janista? Siis heti ekasta kerrasta, kun me tuossa puhuttiin, niin mä olin vaan silleen, että olisi tosi kiitollinen siitä, että meillä on tämmöinen Jumalan mies niin kuin Suomessa. Että mä uskon, että Jumala tulee käyttämään sua tosi paljon niin kuin hänen valtakunnan hyväksi, että tosi paljon hyviä suunnitelmia sun elämän varten varmasti. Ja jotenkin niin kuin on ihan tulessa, tiedätkö, ihan semmoinen, joka vaeltaa hengessä, jotenkin sitä näkee. Ja siitä on kyllä oikeasti mullekin oli niin paljon, kun pääsi vaihtaa, silleen oikeasti pääsee oppimaan ja tutustumaan ja tiedätkö, kristitty yhteys, tosi tärkeä. Tosi tärkeä. Se on. Joo, ja mä jotenkin arvostan tosi paljon sitä, niin kuin tuli heti alusta asti selväksi, kun sun tutustui, että sä oot halunnut rakentaa niin kuin sun elämän Raamatun perustalle. Ja sana on hyvin lähellä sun sydäntä ja jotenkin se on niin kuin sellainen kallio, että jotenkin niin kuin äijän jalat seisoo kalliolla ja jatka samaa mallia. Et uskon kanssa, että niin kuin Jumala tulee käyttää sua ja sun vaimoa ihan erityisellä tavalla. Ja on upeata nähdä, että mitä se sitten tulee olemaan. Tulee olemaan hyviä juttuja. Ja mahtavaa, että sä pääsit nyt tänään tulemaan niin kuin tänne. Ja tämä asia, mistä me tullaan jakamaan, sanon kerran vielä, että asia, mistä me tullaan jakamaan, on tosi tärkeä. Oikeasti kiitos Jumalalle, että tämä järjestyi ja päivämäärät osui yhteen. Ja todellakin. Katsotaan, mitä Jumala tekee niin kuin tämän lähetyksen, tämän nauhoituksen kautta ihmisille, ihmisten elämään. Jäämme seuraamaan tilannetta. Se on aina mielenkiintoista Jumalan kanssa, kun ei aina voi ihan aavistaa, että mitä hän on varannut, mutta monesti hän yllättää niin kuin myönteisesti. Et siellä on se lataus kuitenkin niin kuin tätäkin niin kuin iltaa ja yötä varten. Kyllä. Että näin. Mutta
Jani, kerro vähän, olisi tosi mielenkiintoista kuulla, että minkälainen elämä sulla on ollut, minkälainen perhe ja vähän kuulla niin kuin sun taustaa. Haluaisitko kertoa? Ilman muuta. Eli justiin niin kuin sanoin, niin ekat 10 vuotta niin 5 eri paikkakunnalta on tullut tutuksi ja se johtuu siitä. Yksi on se, että koko mun perhe on uskossa. Mä oon meidän perheen nuorin, mulla on isoveli, joka on vanhin, sitten on 2 isosiskoa siinä välissä ja isä ja äiti, niin siinä on mun perhe. Koko perhe on uskossa, isä on pastori ja evankelista, niin Herran johdatuksessa liikuttiin paljon ekat 10 vuotta. Että syntymäpaikka oli Ylivieska, sitten Nivala, Kälviä, Mikkeli ja sitten Kokkola 2003 vuodesta eteenpäin. Niin ehti vähän nähdä. Koko Suomea kierretty. Niin, Kyllä. niin ehti vähän nähdä Suomea ja paikkakuntia ja kouluja ja tämmöistä kaikkea. Ja sitten vanhemmat on ollut hyvin opettavaisia, heidän hengenhedelmä on ollut hyvin semmoista ruokkivaa, siunaavaa. Mä olin 9-vuotias sitten Mikkelissä, kun yksi iltasta sanoin vanhemmille, että mä haluan tulla uskoon. Yes. Ihan niin kuin ei mitään syytä ja tietoa minkä takia, mä vaan halusin. Ja se oli sitten iloaihe vanhemmille ja Kyllä. Se päätös on sitten kantanut tähän päivään asti. Amen. Mutta sitten justiin oma tarina on kuitenkin semmoinen, että vaikka 9-vuotiaasta asti tulin uskoon, niin oma tarina poikkeaa sitten siitä ja haluaa omalla tarinalla sitten tuoda Jeesuksen tärkeyden esiin se, että mulla ei ollut ollenkaan niin kuin seurakuntaelämää, ei rukouselämää, mä en lukenut sanaa ollenkaan. Mä vain tämmöistä pienen lapsen ja pienen pojan elämää. Mutta toki Jeesus pysyy niin kuin aina alusta loppuun sydämessä. Ja silleen niin kuin on silleen niin kuin siunattu ja varjeltu lapsuus ollut. Wow. Ei aina kuitenkaan ihan ruusulla tanssimista. Että peruskoulu oli haastavaa siinä mielessä, että ihan 1-9 luokkaa asti niin tämä koulukiusaaminen oli mun kouluarkeen hyvin pitkään. Mutta kiitos Herralle, hän lahjoitti mulle viisaat vanhemmat, jotka opetti mulle se mun oikean arvon, että vika ei ole minussa, mitä nämä kiusaajat mulle tekee. Aluksi oli fyysistä väkivaltaa, mutta kiitos Herralle ja isälle, jolta perin hyvät geenit. Se loppui sitten aika se loppui hyvin lyhyen, että mä olin se Daavid ja sitten tämä oli minikokoinen Goljatti, joka sai sitten selkää, jos tarve vaati. Mutta ne kun sitten huomasi, että kannattaa pysyä minusta kaukana, niin se muuttui sitten tämmöiseksi henkiseksi väkivallaksi. Ja sitten kun ihan kiltti poikailu alusta saakka, ei halua pahaa kärpäsellekään, niin ei siinä sitten ollut, itse en tehnyt niinku sitten mitään, en mä välittänyt siitä mitään. Ja justiin mä taoin mun niinku päähän ja sydämeen sen, mitä mun vanhemmat opetti, että vika ei ole niinku minussa, vaan se on noita kiusaajia vaivaa jokin. Tosi tärkeä myöskin toi niin oikeasti vanhempien rooli, että oikeasti myöskin kiitollinen siitä, että ne on voinut niin kasvattaa sun oikeaan identiteettiin. Joskus niin näkee niitä lapsia ja nuoria, joilla on ollut niin rikkinäinen lapsuus. Ja jotenkin musta tuntuu, että vihollinen ottaa siitä heti kiinni ja haluaa niin sitä kautta rakentaa sun identiteettiä. Ja sitten se rakentuu just niin katkeruudesta, vihasta. Ja sitten jos sen päälle rakentaa, niin ei hyvä tule. Ei hyvä tule, jos katsoo niin kuin, näitä esimerkiksi ketkä vaikeuksiin joutuu, rikolliselle tielle joutuu, niin yleensä sitten yleensä lähti sieltä lapsuudesta, että siellä se ongelma on tavallaan ollut. Mutta olisin tosi kiitollinen siitä, että Jumala on kuitenkin varjellut sua niin kuin näissä oikeasti tosi vaikeassa, koska koulukiusaaminen on tosi iso ongelma. Se on todella iso ongelma, mutta tosi kiitollinen siitä, että Jumala on, niin kuin kuitenkin Jumala on suojellut sua koko ajan, että se ei ole vienyt sua pois niin kuin Jumalan luota. Ja jotenkin niin kuin haluan sen sanoa, että siis todella ikävä kuulla, että sä oot joutunut käymään niin kuin tollaisia asioita läpi, mutta sitten kun niin kuin äijää tiedän, niin Jumala on saanut tehdä sus aivan ihmeellistä työtä ja vanhemmilla just ollut iso rooli siinä. Kyllä. Mutta mitä niin kuin, minkälaisia vaiheita siinä on ollut tavallaan ja miten se vaikutti suhun se kiusaaminen? No joo, kyllähän se tietyn jäljen jättää, vaikka tänä päivänä siitä on niin kuin päässyt vapaaksi ja se ei enää vaivaa. Mutta kyllä se tietyn jäljen jättää, että just kun tälleen kilttinä ihmisenä kiusaaja huomaa, että tuo on kiltti, tuo ei tee mitään, niin se ottaa vähän niin sanotun stressileluksi. Se purkaa pahan kiukun minuun. Ja itse kun olin kilttiä en pistänyt vastaan, niin kyllä se kun kasvaa noin monta vuotta, koko peruskoulu,
Niin sitten niin kuin vanhempana rupeaa niin kuin pikkuhiljaa tajumaan, että mikä se mun merkitys ja ikään kuin, arvo oli tuolla koulussa. Mä oon tämmönen niin kuin kiusaaja ja vähän niin kuin stressilelu. Et sekö niin kuin mun arvo on? Niin. Jumalan kiitos ei ole. Mutta kun se jatkuu ja se kiteytyy ja se pääsee kasvamaan tuommoinen väärä hedelmä ja valhe, niin siitä irtautuminen on niin kuin todella vaikeaa. Ja se ei lähde aina sormia napsauttamalla. Sekin on mahdollista. Mutta sitten 2015, että justiin käytiin ammattikoulussa, onneksi sitten loppu tämä kiusaaminen ihan täysin. Pääs aikuisten poikien kerhoon. Ja toki usko pysyy myöskin ammattikouluun asti ja näin. Ja armeijat ja kaikki. Mutta sitten niin kuin 2015 tapahtui sitten tämä elämää muuttava läpimurto, jolloin Jeesus ilmestyi mun sydämeen lokakuun alussa. Se lähti sydänsurusta liikkeelle, mutta samana iltana puolen tunnin sisään mä eka kertaa sitten niin kuin nöyryin Jeesuksen edessä ja polvistuin ja rukoilin ja sanoin, että Jeesus, nyt jos koskaan mä tarvitsen apua, koska mun sydämeen sattuu. Sydänsuru ei ole todellakaan mikään kevyt juttu. Ei. Mutta siinä niin kuin antauduin ihan niin kuin täysin ja kokonaan ja oikein niin kuin huusin, että ota vaan tää suru multa niin kuin pois. Mä en mitään muuta pyydä. Sitten saman tien niin Pyhä Henki laskeutui mun päälle. Wow. Tosi hyvä. Päästä varpaisiin. Mä muistan, että mulla oli kylmä, mutta sitten yhtäkkiä vaan niin lämpö täyttää mut ihan kokonaan sisälläpäin. Ei ole hiki eikä mitään, mutta aivan valtava lämpö. Ja mä oon vaan siinä niin hengen flow-tilassa, että wow, mitä tää on. Sitten se suru vaan häviää musta pikkuhiljaa. Wow. Ja silloin niin se loksahtaa niin silmät auki, että kyllä se Jeesus on vaan olemassa. Että mikä muu voi tämmöisen niin surun poistaa näin nopeasti puolen tunnin sisään. Mä en muista koko tapauksesta mitään. Mä oon ihan toinen ihminen. Mä vähän vaan rennosti nukkumaan ja seuraavana päivänä töihin. Amen. Tämä on siis todella niin kuin voimallinen todistus niin kuin siitä, että joskus Jeesus voi tehdä sen näin. Kyllä. Tosi nopeasti. Joskus hän kutsuu meitä prosessiin, missä me saadaan käsitellä pikkuhiljaa niitä asioita, mutta jotenkin se on niin jotenkin upeata, että joskus tietyissä tilanteissa se voi tapahtua noin. Ja jotenkin tämä on tosi rohkaiseva kuulla. Ja mä uskon, että niinku monille katsojille varmasti niinku tosi niinku upea ja tavallaan niinku toivoa tuova niinku todistus. Ja myöskin kun sanoit siitä niinku kiusaamisesta ja jotenkin niinku, kun siitä kesti niin pitkään, niin se on jännä juttu, että miten ne tietyt sanat, että vaikka sä järjellisesti ajattelet, että toi ei ole totta, niin kuitenkin niistä alkaa sitten muodostua jossain vaiheessa sellaisia uskomuksia, jotka voi olla meiltä vähän niin kuin piilossa. Että mä ajatellaan, että en mä välitä tuosta kiusaamisesta ja näin, mutta sitten jotenkin se kuitenkin jättää sinne sellaisia uskomuksia. Onko joutunut sitten, niin kun sä oot käsitellyt Herrankaan niin sitä kipua ja sitä kiusaamisasiaa, niin onko joutunut ihan niin kuin, sanoa, että hei, tää on valhe, mä en usko tähän ja niin kuin tavallaan korvata sen ikään kuin totuudella. Onko sulla ollut tällaista prosessia? Joo, kyllähän sitten kun pääsi tuonne Raamattukouluun, Jumala johdatti tuon uudistumisen jälkeen ekaksi tuohon mun seurakuntaan. Joo. Sitten tähän tuli silloin ketju, ekaksi konferenssi ja sitten kouluun. Että siitä niin kuin seurakunta kun pääsi, mä täytyy uudestaan sinä iltana Pyhällä Hengellä. Ja sitten niin kuin Jumala puhui mulle ja sanoi, että nyt niin kuin tämä mies tulee muuttumaan ja päätin lähteä sitten niin kuin seuraamaan häntä. Joo. Ja se on sitten niin kuin se oman tarina merkitys ja haluaa tulla esille, että kuinka tärkeää se on niin kuin pienestä pitää oppia tuntea Jeesus, rakentaa henkilökohtainen suhde. Että ei usko pelkästään, vaan opi tuntee rukouselämän kautta ja sanan kautta ja seurakuntayhteisö kaikki nämä. Kyllä. Niin, sitten kun pääsi tuonne tulisilukouluun, niin sielläkin alkaa just tämä sydänaihe. Eli jos oikein hyvin käy, niin me sukelletaan niin tosi syviin vesiin. Ja Jumala sitten tuo Pyhän Hengen kautta näitä menneisyyden niin joskus tosi kipeitä haavoja. Niin kyllä sitten tuli tämä kiusaamisen aihe. Se tuli siellä esiin. Ja sitten niin kuin, miten yksi menetelmä, miten siitä voi vapautua, että mun pitää antaa anteeksi näille kiusaajille. Toi. Et sä voi muuten vapautua. Ja että sä niinku sydämessä pohjasta niinku annat anteeksi. Kyllä. Sulla on oikeus olla vihainen siitä, koska oli niinku viaton siihen, että mä en tehnyt mitään, miksi ne kiusaa mua. Niin totta kai, että
Jumala kun toisen asian esiin, niin suuttuu siitä, että en muuten varmana anna tuolle, sanonko mille tyypille anteeksi. Mutta kun se ei helpota mua se viha ollenkaan, se kiukun purkaminen, vaan se on se anteeksianto. Niin pitkin niin kuin hammasta purren, niin kyllä sitten murtuu Jumala edessä, että mä en Jumala halua olla vihainen enää. Joo, ja toi anteeksianto monesti on sellainen, kun se tapahtuu niin sydämen tasolla, että me ei välttämättä oikeasti syvällisellä tasolla edes pystytä siihen itse. Kyllä. Et me oikeasti niinku tarvitaan Jumalan armoa. Kyllä. Et Jumala auta mua antaa anteeksi niinku tälle ihmiselle. Mä oon niinku omassakin elämässä huomannut sen, että vaikka just anteeksi antamattomuus, niin se on monesti niinku jopa isoimpia patoja, mitä voi olla niinku sydämen edessä. Ja tuli tuosta mieleen yksi Raamatun paikka sananlaskuista, luku 4 ja 23, kun täällä sanotaan tämä, että yli kaiken varoittavan varille sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Ja jotenkin niin kuin se kertoisi sitä, että sydän on jotain, josta lähtee elämä. Ja sitten niin kuin, jos siihen tulee tavallaan niin kuin erilaisia patoja ja anteeksiantamattomuutta ja muuta, niin se ikään kuin se niin kuin elämä ei enää virtaa samalla tavalla, miten sen olisi tarkoitus virrata. Ja niin kuin Jumalan läsnäolon kokeminen saattaa vaikeutua ja elämästä saattaa tulla tosi vaikeaa. Mutta jotenkin siinä, kun pääsee oikeasti antaa anteeksi, niin jotenkin myös tietyllä tapaa ajattelen, että sellaiset niin kuin sieluvihollisen niin kuin lailliset oikeudet murtuu. Se ei pysty sillä alueella enää sitoa meitä. Ja silloin meidän sydän vapautuu sillä alueella. Kyllä. Ja se on tosi se on voimallista. Kyllähän Jeesus opetuksissakin, hänen opetuksissaan korostaa just sitä sydäntä, niin kuin ihmisen niin kuin sydäntä, että älkää pelätkö se, kuka tavallaan pystyy esimerkiksi tappamaan niin kuin pelkän niin kuin tämän fyysisen ihmisen, vaan se, kuka pystyy tavallaan niin kuin sen sydämen tuhoamaan. Ja niin kuin tavallaan niin, että pystyisi missaamaan sen iankaikkisen elämän. Ja tietenkin Jeesuksellekin toi sydän on niin tärkeä, se on se, mitä se opetti. Jeesus muun muassa opetti justi niin paljon justi sitä, että niin kuin opetuslapsetkin, ne oli ihan hukassa. Ne oli ihan tiedätkö, lihassa. Niin kuin, ne oli ihan hukassa. Siis kun Jeesus puhui niille elämän leivästä, eihän ne tajunnut, että mitä siis pitääkö meidän syödä niin kuin mikä tämä homma nimi. Etteikö tekään ymmärrä, että mä oon elämänleipä, mutta Jeesus puhuu niin kuin hengellisestä niin kuin puolesta. Justi se, että Jumalan sana on se, mihin meidän tulee perustaa meidän minämme. Amen. Niin justin toi, että sydän, Jeesus korosti just sitä sydäntä ja kun Jeesus puhuu synnistä esimerkiksi, niin kyllähän Jeesus esimerkiksi puhuu, että jos katsoo vaikka naista esimerkiksi ja himoitsee sydämessään, on tehnyt niin kuin sydämessään niin kuin synnin. Että jotenkin se ajatus, mitä sydämessä on, niin Jeesus haluaa diilaa niin sanasiaan. Tämä on ehkä niin kuin silleen, niin kuin ulkopuolella niin kuin tästä asiasta, mutta ehkä mä haluan vaan highlighttaa sen, että miten Jeesus korostaa sen sydämen asenne. Se on se, mitä tavallaan Jeesus pysyy siellä niin kuin ihmisen niin kuin sisällä, koska hän tuli niin kuin pelastamaan meidän niin kuin sielumme, että se ei joutuisi niin kuin kadotukseen. Koska hän ei tullut pelastamaan meidän niin kuin ruumiita, vaan nimenomaan meidän sydämme, meidän niin kuin sisin minämme. Joo, musta tuntuu, että me ei välttämättä olla edes ihan ymmärretty sitä, että kuin valtava merkitys meidän sydämellä on. Kyllä. Että se, jotenkin mä ajattelen, että se ei ole meille vaan tärkeä, vaan se on meille elintärkeä. Että se on jotain sellaista, niin kuin mun omassakin elämässäni. Mulla oli aika pitkä sellainen pakomatka. Et mä olin vähän niin kuin mun omaa sydäntäni. Niin kuin, mä olin lähtenyt pakoon. Ja siihen oli vaikuttanut tavallaan mun elämässä tietyt haavat, tietyt kivut, ehkä mitä lapsuudessa, nuoruudessa niin kuin mun elämässä tapahtui. Ja se tapahtui niin kuin hyvin tiedostamatta. Ja sitten vasta kun niin kuin mä uudistuin tuossa noin 2019, niin sitten kun mä lähdin Herrankaan, niin kuin, annoin elämäni hänelle, sanoin hänelle, että anna mulle uusi sydän, uudista vahvaksi henki mun sisällä ja toteuta sun suunnitelman mun kautta. Ja se tapahtui niin kuin sellaisen
parannuksen tekoprosessin kautta, kun Jumalan pyhyys lähestyi mua ja jotenkin se paljasti niin kuin mut. Ja se oli ihana sitten itkeä Jumalan kasvojen edessä ja vastaanottaa se Jeesuksen anteeksianto ja armo, että se sai puhdistaa mun omatunnon siinä hetkessä. Ja siitä lähti tosiaan tällainen prosessi käyntiin niin kuin Jumalan kanssa. Ja mä aika nopeasti huomasin sitten, on se raamatun paikka, joka niin kuin puhuu siitä, että tavallaan, että siinä voi alkuun vaikuttaa siltä, että kadottaa oman elämänsä niin kuin Kristuksen tähden, mutta todellisuudessa on sen löytävä. Kyllä. Ja mulla kävi just niin, että mä aloin huomaa, että hetkonen, kun Jumalan valo valaisi mua ja alkoi paljastaa niitä kaiken maailman defenssejä ja muureja, mitä mä olin rakentanut mun ympärille, niin mä aloin huomaa, että mä alan menee vähän hukkaa, koska se mun oma rakentama korttitalo niin kuin sortu. Ja siellä tuli itse asiassa loppuun palaminen ja muuta, koska mä olin rakentanut jotain sellaista, joka ei edustanut sitä mun todellista sydäntä, sitä mun autenttisuutta. Mutta jotenkin nyt on ollut mahtava niin kuin näiden vuosien aikana, kun mua lohduttaa jotenkin niin paljon se, että Jumala tietää, kuka mä oon. Eli mä en ole häneltä mennyt hukkaan. Ja sitten kun me ollaan siinä sydämen prosessissa Jumalan kanssa, niin se Jumala tuo sen meidän autenttisuuden ja aitouden. Mutta monesti se menee just sen kautta, että ensin pitää purkaa ne kaikki maailman defenssit. Ja se on vähän pelottavaa. Ja siinä pikkusen alkaa niinku puntti tutisee, että mitä tässä mun elämässä oikein tapahtuu, koska se tuttu ja turvallinen alkaakin yhtäkkiä, Herra alkaakin pikkuhiljaa vähän sortaa sitä. Mutta voi että, kun se aito pääsee tulemaan sieltä niinku esille. Ja jotenkin tuossa urheilumaailmassa, kun itse on ollut futista pelannut kauan, niin on ollut just sitä, että on niin paljon perustanut niin omaa identiteettinsä, silloin back in the days, niin perustanut omaa identiteettiä siihen, niin kuin, että mä olin futari, se on se ketä mä oon. Ja sit mä aina rukoilin Jumalaa. Niin kuin, mulla oli, vaikka mä menin kauas, mä olin tavallaan lähtenyt kävelemään pois niin sanotusti Jeesuksen seuraamisesta. Mut jotenkin just se, että mä olin eka futari, se oli se mun identiteetti. Mutta jotenkin kun se, että se niinku, musta tuntui, että Jumala niinku sitten niinku uudistumisen myötä haastoi sitä. Ja tuntui, että se piti heittää kokonaan pois. Se, koska se on niin paljon semmoista niinku saavuttaa, koko ajan semmoista niinku, tavallaan koko ajan semmoista progressia, pitää niinku tehdä kehitystä koko ajan. Niin jotenkin mä olin perustanut mun elämän niinku siihen, että mä olin niinku siihen mun unelmiin. Mutta sitten kun musta tuntui, että Jumala vaan niinku haastoi vaan sitä, että hei, heitä noi pois, ota muut ja sitten voidaan rakentaa sitä, mitä mulla on sulle. Koska sitten siinä niinku tavallaan sä rakennat sitä omaa juttua ja kun sitä haastetaan, niin kyllä mä painoin kanssa vastaan, että en muuten lähde tohon, mutta sitten ei mulla hirveästi vaihtoehtoa ollut. Kyllä. Että Jumala niinku haluaa meille vaan hyvää ja niinku parasta. Amen. Että just niinku, me voidaan omasta niinku tarinasta kertoa, että oli niinku tuskallisia vaiheita, mutta mitä sitten on tänä päivänä Jumala on antanut, niin onhan se ihan niinku uskomaton niinku vaiheen etappi katsoa taakse. Niin kuin itselläkin tulee tänä vuonna 10 vuotta täyteen, kun Jeesus uudisti mut. Niin ulkoisesti ihan samannäköinen, vanhempi, mutta niinku, jos laittaisi tuohon viereen, niin se on ulkoapäin samannäköinen, komme ja särmikäs, mutta sisältä sitten ihan toisenlainen. Et miten paljon Jumala on antanut jo 10 vuodessa niin kuin mulle, kun mä vaan sanoin hänelle kyllä, että mä haluan lähteä seuraamaan sua, haluan oppia tuntemaan. Ja en ole katsonut pätkääkään. Ei ole aina ollut helppoa, mutta se on tätä opetuslapseuden matkaa. Kyllä. Joo. Mutta Jumala on hyvä. Se on just sitä, mikä ollaan Fabun kanssa tässä aikaisemmissa jaksoissa monesti puhuttu siitä, että sitä vanhaa elämää, sitä vanhaa ihmistä vaan niin kuin täytyy murtaa pois. Ja se kuuluu siihen, mutta jotenkin niin kuin joskus me ajatellaan, että onko se aina sitä? Onko se aina pelkkää niin kuin kuolemaa ja ristiä ja verta ja tällaista? Mutta ei. Mitä enemmän se vanha ihminen ja liha kuolee, niin sitä enemmän se uusi tulee meissä esille. Ja se on valtavaa. Se on yltäkyllästä. Siinä on se niinku elämä Kristuksessa. Ja sen eteeni kannattaa maksaa hintaa. Sen mä oon huomannut kyllä tässä nyt, että siitä kannattaa maksaa hintaa.
niin kuin, että pääsee kiinni niin kuin siihen, että se uusi luomus alkaa vahvistua sieltä. Ja mä oon huomannut myöskin sen, mikä on tosi mahtava juttu, niin koko ajan helpompi täyttyä pyhällä hengellä. Päivä päivältä, niin kuin Paavalikin puhuu sitä, että päivä päivältä niin kuin se sisäinen niin kuin ihminen uudistuu. Niin jotenkin päivä päivältä mä oon huomannut sen, vaikka toki välillä on vähän kovempaa erämaata ollut, ja silloin hetkellisesti tuntuu, että taivas on kuin vaskea. Mutta kuitenkin mä voin niin kuin allekirjoittaa sen, että ei se tuli sisältä silti ole hävinnyt mihinkään niinä vaikeinakaan hetkinä. Että päivä päivältä se uusi luomus uudistuu. Ja just se sisäinen elämä, niin kuin mistä säkin sanoit, että ulkoisesti näyttää niin kuin suht samalta, mutta se on valtavaa, kun Jumala rakentaa sitä meidän sisäistä elämää. Paavalihan puhui myöskin siitä, että uudistukaa, uudistukaa niin kuin mieleltänne. Kyllä. Jota kirjoittaa. Uudistukaa mieleltä. Jotenkin niin kuin musta tuntuu, että Jumala kutsuu meitä koko ajan niin kuin siihen, että niin kuin oppimisprosessiin, että me opitaan. Tietyt asiat tulee sille niin kuin prosessina, että sä opit asioista silleen niin kuin virheiden kautta ja kompastumisten kautta oppii asioita, mutta just armo on sitä varten, että kun kompastuu, voi tulla aina ristille, mutta tavallaan meitä ei ole tarkoitettu elämää siinä synnissä. Kyllä. Se on just että tavallaan armo on sitä varten. Että kun sä kompastut, ei se mitään, sä voit tulla nopeasti takaisin, ei se mitään, ei se haittaa. Että armo on siellä, mutta meitä kutsutaan koko ajan, että hei, tuu vaan syvemmälle, tuu syvemmälle. Että meillä on niin hyvä Jumala, on niin kuin antanut pojassaan niin kuin meille pelastuksen, että meidän ei tarvitse olla itsessämme, niin kuin, meidän ei tarvitse yrittää sitä itse, voi vaan enemmänkin niin kuin heittää niin kuin itseämme pois, olla sille, hei Jeesus, tässä mä oon. Ota tää, niin kuin, mä en pysty tähän. Että ota ohjat käsis ja katsotaan mihin mennään. Ja jos sä kompastut, niin tuu nopeasti takaisin. Älä jää niin kuin, ei kannata niin kuin jäädä siinä murheellisena. Niin kuin katsomaan, että mä epäonnistuin taas. Että jotenkin se armo on tässä niin kuin kaikista kauneinta. Amen. Ja se armo on suurempi kuin se sun kompastuminen. Yes, aina armo on suurempi. Jep, ja se taas jos miettii sitten, että mitä armo ei ehkä ole, niin se ei ole sitä, että sit me hyväksytään sitä syntiä meidän elämään. Ja aletaan tavallaan, kun joskus kuulee myös vähän sellaista julistusta, niin kuin armoa lihalle, mutta eihän armoa lihaa varten. Ei todellakaan. Niin kuin Jeesuskin itse asiassa tuli tuomitsemaan meidän lihan ristille. Ja Paavalikin sanoi, että minut on Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Ja Jeesus sanoi, että se, joka ei ota ristiä ja seuraa minua, niin on minulle kelvollinen. Että siellä on aika vahvoja sanoja niin kuin siitä, että kyllä se vanha elämä, se vaan pitää naulata sinne ristiin. Tähän vielä toi, niin kuin Paavali puhui tuosta, kun hän puhui niin kuin kuolemisesta, että kun kerran kuolemme Kristuksen kanssa, uskomme, että me hänen kanssa niin kuin noustaan kuolleista niin kuin Jumalan voimalla, kun hän herättää niin kuin kuolleista. Joten kun tämäkin niin kuin pyhittäytymisen tie menee silleen, että susta tuntuu, että sä kuolet, sä menetät jotain itsestäsi, mitä sä oot itse rakentanut. Että jotenkin kun lähtee vaan siihen, että okei, tää on niinku, se on välillä aika raakaa, että sille joutuu menettää oikeasti niin isoista asioista, mutta niinku, joten kun Jumala saa ottaa niinku sen niinku ohjat käsinsä ja saa viedä eteenpäin, jotenkin siinä voi vaan niinku, välillä niinku sanon itselleni niinku tässä prosessissa, että no vaikka tässä tuntuu, että kuolee, melkein, tiiäksä, että tässä ei ole mitään järkeä, että mun pää niin kuin aivan räjähtää. Okei, no kuollaan sitten. Nosta... Okei, mitä voi tehdä? Nosta Jeesuksen kanssa ylös kuolleista, että hän pystyy nostamaan. Ja kyllä niin kuin Paavali kirjoittaa korinttilaisille, että se minkä niinku niittää, se minkä niinku istuttaa, niin se kuolee tietysti. Ja sen on pakko kuolla, jotta sieltä niinku se hedelmä tulisi. Ja jotenkin tuossa niinku pyhittämisen prosessissa on myöskin se salaisuus, että tavallaan tuntuu, että kuolee. Mutta sitten se, mikä sieltä tulee, Jeesuksen niinku, Pyhän Hengen synnyttämä niinku hedelmä ja se, mitä siitä seuraa, se on niin sen arvosta. Amen. Se on sen arvosta, mutta se ei aina niin kiva. Todellakin, ja niinku just niinku sydäntäkin kun mietitään ja puhutaan, niin sekin on aika mieletön lupaus. Niin kuin Hesekiel
36. Otetaan täältä Hesekiel 36. Niin täällä on mahtava lupaus niin kuin uuteen liittoon. Ja katsotaan tuolta 36 täältä. Niin kuin, tämä lupaus on itse asiassa vieläkin voimassa Israelin niin kuin kansalle, mutta tämä tosi upeasti mun mielestä kertoo siitä, että mikä se uuden liiton luonne on. Ja täällä jakeessa 26 sanotaan tälleen, että Jumala sanoi, että minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen, minä annan sisimpäänne. Minä otan kivisydämen pois teidän sisältänne ja annan teille lihasydämen. Ja sitten tämä jatkuu vielä, että minä annan henkeni teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun lakieni mukaan, noudatatte minun säädöksiäni ja toimitte niiden mukaan. Eli Jumala oikeasti, hän oli niin kyllästynyt siihen, että Israelin kansa mennen tullen niin kuin mokas. Ja ne ei koskaan pystynyt toteuttaa Jumalan tahtoa niin kuin Jumala olisi halunnut. Jep. Niin mikä Jumalan ratkaisu siihen on? Tässä on ihan suora ratkaisu. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen teidän sisimpäänne. Jep. Ja tämä joskus Herra highlighttaisi tosi lujaa tämän, niin kuin kun tässä lukee, että minä annan henkeni teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun teitäni ja toteutatte minun tahtoani. Eli tämä on ihan ihmeellistä niin kuin tämä uuden liiton aika, että kun me eletään lähellä Herraa, annetaan Pyhän Hengen täyttää meitä, niin kuin Efesolaiskirja 5.18 sanoo, että Paavali sanoi, että antakaa hengen täyttää itsenne. Niin jotenkin kun me annetaan hengen täyttää itsemme, suostutaan kuolee itsellenne, niin Jumala on luvannut, että hän vaikuttaa sen, että me toteutamme hänen tahtoon, koska meillä on uusi sydän ja meillä on uusi henki meidän sisimmässä, Pyhä Henki. Ja tämä on niinku vallannut mut ihan täysin. Se on voimallinen oikeasti. Ja se on vieläkin valitettavasti niinku Israelissakin tällä hetkellä ihmiset ei sitä näe vielä, mutta jotenkin tämä ei tapahdu, että hän vaikuttaa, niinku, että minä vaikutan. Että jotenkin tässäkin niinku, ehkä se meidän rooli tässä, että mikä se on, että se on vaan antautuminen. Se on se antautuminen ja sitten niin kuin Jumala tekee mitä haluaa tehdä ja mitä näkee hyväksi tehdä. Että jotenkin tässä on niin suuri salaisuus, että tämä ei ole meidän voimassa, vaikka tässä on niin paljon se antautuminen, se että tavallaan, koska Jumalahan niin kuin tarjoaa meille ja sitten meidän rooli on se, että me otetaan sitä vastaan. Ja se, että me otetaan mitä Jumalalla on, vaatii sitä, että me päästetään irti mitä meillä on. Niin että jotenkin, että hän vaikuttaa sen. Ja hän kyllä niin kuin saattaa sen loppuun asti, että tosi voimallista. Kyllä. Se on iso armo. Ja monesti niin kuin vaikka me pelastutaan uskosta, niin kuin tiedetään, vanhurskaudutaan, pelkästään niin kuin Kristuksen teosta. Ja oikeastaan me ei osaa vaan vastaanottaa se. Mutta sitten monesti niin kuin myös sana sanoo, että usko ilman tekoja on kuollut. Että jos ei se usko saa aikaa uskon tekoja, että me lähdetään oikeasti niin kuin, seuraa Jeesusta, lähdetään hänen opetuslapseksi, niin sitten se on vähän riski, että se sydämen usko alkaa pikkuhiljaa paatua. Ja me ei päästä siihen elämään, mihin Kristus on meidät vapauttanut. Niin kuin Golgatan keskimmäisen ristillä, uuteen elämään hänessä, niin me ei välttämättä silloin päästä siihen niin kiinni. Mutta nimenomaan mä oon huomannut omassa elämässä sen, että Jumalalla on se armon paikka, mihin mä voin saapua joka päivä ja mielellään joka aamu. Että mä menen hänen kasvojen eteen, polvistun ja annan hänen täyttää mua hengellä ja suostun niin kuin Jumalan tahtoon ja näin, niin monesti niin kuin se päivä lähtee ihan eri asetuksilla niin kuin käyntiin. Mä haluaisin vielä kysyä Janilta, että tuossa kun me sanottiin, just puhuttiin sydämestä, että tuossa kun tavallaan se anteeksianto on se, mikä tuli niin kuin sydämelle, että sun tuli niin kuin antaa anteeksi kiusaajille, niin tapahtuiko se näin vai millainen se prosessi oli? Se pikkuhiljaa ajan kanssa rupesi sitten niin kuin paranee. Joo.
puhuiko se niille kiusaajille vaan, onko se vaan niin kuin sun sydämessä? Mä niin kuin mun sydämessäni annoin anteeksi. Mä sanoin niin kuin Jumalalle, että en mä halua enää olla vihainen näille. Että niille on oma paikkansa, että se mistä hän johtuu, siihen on oma syy. Että mun tehtävä ei ole tuomita niitä. Että mä en halua enää vihata. Että auta mua Jeesus pääsemään tästä vihasta ja katkerusta pois. Auta mua antamaan anteeksi. Mä en itse pysty, mutta auta sää. Muuta sää mun mieli ja sydän. Joo, lähtikö se sitten niinku se Pikkuhiljaa rupesi sitten niinku toipumaan. Yhtäkkiä niinku ei niinku kiusaajat enää edes tullut mieleen. Vaan nyt niinku sitten haluaa siunata. Ja aina niinku, kun puhutaan kiusaamisesta, joku muu kertoo tai todistaa, niin mua se aina kolauttaa tosi kovaa. Sitten kun kuulee tarinoita, että joku kiusaajan tuttu tai ties jonkun muun kiusatun, joka ristii tätä hengen, niin iskee tosi syvälle. Et se on niinku järkyttävä lopputulos. Et niinku puhutaan kiusaamisesta, niin se just niinku iskee mulle sydämeen tosi syvälle, koska mä tiedän mitä se on. Niin silloin vaan haluan mennä tämmöisen ihmisen luokse vaan kertoo Jeesuksesta ja niinku kohtaamaan, että mä tiedän täsmälleen miltä sitä tuntuu. Tuossa näkyy tosi hyvin niin kuin se, kun monesti kuulee sen, että kipusi on kutsumuksesi. Kyllä. Että kun sä oot itse käynyt niin kuin noi vaiheet läpi ja näin, niin jotenkin kaikki kääntyy niin kuin kuitenkin heidän parhaaksi, jotka Herraa niin kuin odottaa ja etsii. Ja jotenkin niin kuin nyt ton kokemuksen kautta sä saat olla niin kuin muita, ketkä kokee ehkä samoja asioita, niin auttamassa, rohkaisemassa eteenpäin, lohduttamassa. Kyllä. Koska sulla on se kokemusasiantuntijuus siellä. Mitä sä niin kuin ajattelet, että jos sä haluaisitte, meillä voi olla katsojia linjoilla, ketkä saattaa olla niin kuin kokenut kiusaamista niin kuin omassa elämässä, ehkä koulussa, työpaikalla, missä tahansa, niin mitä sä niin kuin tällaisille ihmisille tahtoisit tässä hetkessä sanoa? Joo, kyllä mä haluaisin sanoa heille, että tiedän miltä se tuntuu, se ei ole kivaa, se voi joskus tuntua, suoraan sanottuna se on helvettiä, mutta pidän mielessä se, että vaikka maailma sanoisi sulle, että sä et ole mistään kotoisin ja sulla ei ole mitään arvoa itsestäsi, niin Jumalan ja Jeesuksen silmissä niin sä oot äärettömän korvaamaton. Että sä et ole täällä niinku mistään sattumasyystä, vaan Jumala näki sut jo ikuisuudessa, hän loi sinut ja hän teki sut. Niin se niinku on se meidän oikea arvo. Että Jumala teki mut. Wow. Niin jos tää ei niinku muuta omaa käsitystä itsestään, että mä en ole mikään niinku hylkiö ja arvoton, vaan just niinku Jumalan silmissä niin äärettömän arvokas, niin sä, joka koet itsesi kiusatuksi ja hylätyksi, niin Jumalan silmissä sä et ole ikinä ollut sitä. Wow. Todella. Tuossa oli kyllä voimaa noissa sanoissa. Ihan mieletöntä niin kuin jotenkin, että Jumala on tuonut sut tohon ja sä oot käynyt ton läpi. Ja nyt jotenkin niin kuin susta huomaa myös sen, että sä oot Herrankaan oikeasti käsitellyt ne, koska sä pystyt puhumaan siitä niin kuin tolla tavalla. Koska se on monesti merkki siitä, että ihminen on joutunut käsittelemään niitä asioita aika pitkään, ennen kuin pystyy noin avoimesti niin kuin puhumaan. Ja se on todistus. Kyllä. Herralla on niin isoja ulottuvuuksia, paljon niin kuin enemmän ulottuvuuksia, mitä pystytään käsittämään. Joo, kyllä. Tuntuu, että hän, niin kuin, tätäkin hän käyttää niin kuin oman valtakunnan niin kuin kehittämiseksi ja siis silleen, että Jumalan valtakunta saisi tulla, että myöskin niin kuin, että sun kautta moni saisi tulla Jeesukselle, saisi tuntea Jeesusta. Esimerkiksi mulla ei olisi tohon, niin kuin, mä en pysty samaistumaan, mutta tiedätkö, niin kuin, sä pystyt paljon niin kuin, antamaan niin kuin, silleen, että hei, Jumala pystyy niin kuin, niin kuin, tekemään niin kuin, tällaisen lopputuloksen. Ja se on niin kuin iso todistus siitä, että oikeasti Jumala on olemassa. On niitäkin, jotka ei usko Jumalan olemassaoloon. Mutta jos tollaisista sydämen lukoista pääsee eroon, niin vain ainoastaan ne, jotka on niin kuin tällaista kokenut, pystyy tietämään, että mistä on kyse. Mutta jos olet oikeasti päässyt tästä eroon, niin kunnia oikeasti Jumalalle. Kyllä, vaan Jumalalle. Ihan todella. Tuli mieleen tämä Luukaksen evankeliumin 4. luku ja 18, missä Jeesus siteeraa profeetta Jesaja ja lukee siellä tällä tavalla, että Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia nöyrille,
Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran suosion vuotta. Ja niin tämä on jotenkin niin kuin Jeesuksen ytimessä nimenomaan, siis sen palveluton ytimessä on se, että hän haluaa niin kuin päästää sorretut vapaaksi. Ja siellä Jesajan kirjassa, mistä tuo on siteerattu, niin Jeesus vielä sanoo, että hän on tullut niin kuin nimenomaan sitoa särjettyjä sydämiä. Jep. Ja se on, niin kuin, se on ihan sitä ydinjuttua, että jos tänään joku katsoja siellä, sä koet, että sä oot sydämen tasolla niin kuin sellaisessa särkyneessä tilassa, ja se voi johtua ehkä menetyksestä, pettymyksestä, ehkä traumoista. Voi olla monia syitä, että miksi ihmisen sydän niin kuin kokee sellaista särkyneisyyttä. Niin mä uskon, että Jeesus tahtoo kohdata sua niin kuin tänä yönä, ja me rukoillaan sitä, ja rukoillaan vielä tämänkin niin kuin lähetyksen päätteeksi, erityisesti niiden ihmisten puolesta, ketkä siellä kokee niin kuin sydämen särkyneisyyttä. Ja Jumala voi tehdä ihan niinkin nopeita ihmeitä, mitä Janin elämästä ja todistuksesta äsken kuultiin. Mutta se menee monilla ihmisillä vähän niin kuin eri tavalla. Mutta joka tapauksessa sana lupaa, vanhurskan rukous saa paljon aikaan. Ja me uskotaan siihen, että tänä yönä niin Herra toimii. Yes. Eiks vaan? Kyllä, just näin. Joo. Olisiko tässä kohtaa sopiva niin pitää pieni breikki ja voitaisiin kuunnella seuraava kappale. Toivottavasti tämä ohjelma on siunannut sua siellä ja ota meidän somekanavia haltuun. Ne on siellä ruudussa näkyvillä. Ja nyt tässä tauon aikana sun on hyvä mahdollisuus laittaa myös meille WhatsAppiin viestiin. Me toivotaan. Laita meille niin kuin ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä. Ja olisi tosi mahtava sitten päästä myöhemmin lukemaan niitä ja ensi kerralla sitten ehkä napata joistakin kiinni. Mutta palataan hetken päästä asiaan. Mahtavaa, kun sä oot siellä ruudun toisella puolella. Jos sun mieles on tyyni niin kuin keväinen sää, on helpposin silloin kitaraasi virittää ja laulaa se laulu, luojaasi ylistää. Kiittää häntä siitä, että saat elää. Hallelujaa. Jos sun sydämes huokaa ja et unta saa, ja sun onnesi on palasina pitkin maailmaa, hän sun vierelläs kulkee, vaikket huomaisikaan. Voit luottaa lupaukseen, hän ei hylkää milloinkaan. Hallelujaa. Valtaistuimensa pysyy ainiaan, hänen kuninkuutensa ei ole päältä maan. Yhä huuto kuuluu, paimen etsii lammastaan. Tuhlaaja poikaa yhä isä odottaa. Hallelujaa.
Jes, tervetuloa takaisin. Onpa kiva viettää tässä yhdessä perjantai- ja lauantai välistä yötä ja meillä on ollut huikeat keskusteluja jo tässä tähän mennessä. Mua on ainakin siunannut ihan hirveästi, toivottavasti myös teitä. Ja Jani, mitä sulla on niinku erityisesti, kun sä oot niinku, mietit tätä lähetystä ja näin, niin mitä sulla on erityisesti niinku tänään sydämellä? No, sydämellä on ollut justiin tämä sydän, ja mä uskon, että Pyhä Henki on tuonut sen aiheen, että puhutaan vähän ihmisen sydämestä. Amen. Ja että Jeesus haluaa ja Jeesuksen tahtoo, että mahdollisimman monen meistä, periaatteessa jokaisen meistä, joka häneen uskomme, niin hänen sydän olisi vapaa. Joo. Ja niin se on niinku laskeutunut tähän päälle, että puhutaan siitä. Joo. Ja puhutaan sitten, yritetään vähän niin kuin avata, että minkä takia kaikkien ihmisten sydän ei ole vapaa, miksi sydän on vihainen, katkera, tuntee häpeää, syyllisyyttä, mistä nämä niin kuin johtuu. Uskon Jeesukseen, mutta miksi mä tunnen näin? Niin sukelletaan vähän näihin aiheisiin. Kuulostaa hyvältä. Että justiin tämä, tuolla kun rukoiltiin, niin näkyy sitten pitkään se kuva. Valkoinen kirkas sydän, joka oli niin kuin ketjusta laitettu roikkumaan naulakkoon. Niin sitten siihen ilmestyi Herran kädet ja repi ne kahleet irti. Wow. Otti sydämen kämmenelle ja toisen niin kuin sua kohti. Niin mä uskon, että Jeesus haluaa vapauttaa mahdollisimman monen ihmisen sydämen tänään. Amen. Näistä aiheista, mitä tuotiin esiin. Wow. Että siihen pyritään. Ja se on niin kuin se oma aihe, että moni ihminen olisi sydämessään vapaa. Todellakin. Koska Jeesus on totuus ja vapaus. Amen. Tuohon todellakin tartutaan ja uppoudutaan. Jotenkin tämä sydänteema on tosi lähellä mun sydäntä ja kun mä oon saanut omassa elämässä nähdä sen, että kun se sydän pikkuhiljaa pääsee sieltä eloon, niin kyllä pikkusen muuttuu niin kuin linssit. niin kuin katsoo tätä elämää ja samaan aikaan tiedostaa, että edelleen on tiettyjä patoja, mitä käsittelee Jumalan kanssa, mutta samalla on se toivo niin kuin siitä, että vautsi, niin kuin suurempaa virtaa vaan, niin kuin Hesekiel näki, että Jumalan valtaistuimelta lähti tämä virta. Ensin siellä oltiin nilkkoihin asti, sitten polviin, sitten lantioon ja lopulta siellä uitiin. Ja mun jotenkin henkilökohtainen näky on, että se sydämen lähde, sisäinen lähde saisi virrata niin isosti, että siellä voi ihan niin kuin uida sen virran mukana. Et se on ihmeellistä. Mutta mitä sä oot, kun sä oot niinku miettinyt tätä aihetta, niin mitä sulla erityisesti niinku noussut niinku ehkä sanasta tai tälleen, niinku, mitä haluttaisiin tai haluaisitte tänään keskustella? No joo, kyllä niinku puhutaan ihmisen sydämestä ja sä justiin toit tuon sananlaskun paikan, että yli kaiken varjelle sydämesi, koska sieltä elämä lähtee. Joo. Ja kun Raamattu puhuu sydämestä, niin se ei puhu tästä pumpusta joka kerta, aika harvoin oikeastaan, vaan se puhuu tästä niinku kokonaisuudesta, sun persoonasta, siihen liittyvää. Niin kuin sanoin, että Jeesus haluaa, että me oltaisiin hänessä vapaita. Niin sitten me kun ollaan inhimillisiä ihmisiä, armahdettuja syntisiä tänä päivänä, mutta ennen sitä niin syntisiä, niin jokaisella on oma elämäntarina ja oma tietynlainen lukko, pato, ketju, mikä niinku estää meidän sydämiä pääsemästä siihen vapauteen. Joo. Siihen justiin nämä viha, katkeruus, syyllisyys, häpeä, mistä se sitten johtuu, niin siihen on niin kuin monia syitä, jotka useimmiten liittyy sitten lapsuuteen liittyviin haavoihin. Kyllä. Hylkääminen, vanhempien avioero, vanhempien niin kuin, hengenriisto, oma hengenriisto. Joo. Sitä kautta lapsi rakentaa itteensä, että mä oon niin kuin arvoton. Ja sitten kaikkein pahimman, että omien vanhempien hyväksikäyttö omaa lasta kohtaan, joka on aivan järkyttävää. Niin tämmöinen viaton lapsi, kun lähtee rakentamaan sitä omaa minäkuvaa ja tekee sitten sen virheellisen lopputuloksen, että minun arvoko on vaan tämmöinen, että mä en ole yhtään mitään. Aivan. Niin näitä valheita Jeesus haluaa murtaa. Joo. Nimenomaan ja myöskin toi siis Jeesushan haluaa niinku kohtaa näitä, koska hän tuli niinku meidän niinku pelastamaan sitä tavallaan meidän sisintämme, joka on niinku, joka oli menossa kadotukseen, mutta hän ei halua pelkästään niinku pelastaa meidät niinku
ikuiselta kadotukselta, vaan hän haluaa myöskin niin parantaa meidät. Kyllä. Miten sä, jos jollekin katsojalle niin tämä on oikeasti sellainen aihe, sellainen asia, mitä on halunnut kuulla, mistä haluaa tavallaan niin lisää viisautta ja miten tästä lähtee niin menettelemään. Mitä sä antaisit sitten niin ohjeeksi, että tästä pystyisi pääsemään yli ja tavallaan että tämä prosessi voisi lähteä oikealla tavalla käyntiin? Joo, ja katsojien tiedoksi, että en ole tosiaan sieluhoitoterapeutti, enkä näin muuten. Isäni on sieluhoitoterapeutti ja mä oon sitten kuunnellut, kun kiinnostaa nämä sydämen aiheet, koska se on tullut sydämelle, että Jeesus haluaa, että me ollaan vapaita. Niin yksi hyvä parhaimpia opettajia, edesmennyt Seppo Jokinen, niin heidän opetuksia on esimerkiksi niin kuin hyvä kuulla. Mutta sitten niin kuin eväitä tähän parantumiseen, joka joskus voi tapahtua näin, sormia napsauttamalla, joskus sitten monen vuoden, kuukauden mittainen vaihe. Niin mistä kannattaa lähteä rakentamaan, niin nyt kun jonkun ihmisen katsojalle nousee joku tämmöinen tietty aihe sydämeen, niin sitä kannattaa sitten lähteä käsittelemään. Mutta se on ymmärrettävää, että ei välttämättä uskalla, koska se kipu ja haava on niin hirveä. Että moni ihminen lähtee siinä kohtaa pakoon. Kyllä. Niin mikä on sitten hyvä menetelmä lähteä käsittelemään, niin on löytää sitten just tämmöinen seurakuntayhteys, joku jollekin voi avautua, ammattiauttaja. Meitä on todella monta niin kuin hyvää sieluhoitajaa, terapeuttia, mentoria, jolle niin kuin jakaa näitä asioita. Yksi on just se aloittaa, että sä otat tämän asian puheeksi, koska vapautuminen lähtee siitä, että tunnustaa, että mä oon vihainen, mä oon katkera, mä en halua olla enää katkera kautta vihainen. Kyllä. Niin löytää jonkun hyvän tukihenkilön ja ottaa se sitten rukoukseen ja käsittelyyn ja lähdetään etsimään sitten niin kuin sitä syytä, että mistä se johtuu. Just näin. Ja sitten kun se homma etenee ja rukouksen kautta eteneekin ja Jumalan kanssa, kun hän haluaa parantaa, niin jossain kohtaa se syy sitten löytyy. Ja sitten kun osataan hyvin kertoa tälle ihmiselle, että sä et ole syyllinen, vika ei ole sinussa, niin sitten alkaa se parantuminen. Joo. Ja totta kai sitten paras lääke parantumiseen on Raamattu. Kyllä. Ehdottomasti. Kyllä. Se on niin kuin sääntö numero 1. Että toivottavasti joku katsoja sai vähän kiinni ja sai jotain eväitä. Joo, tosiaan niin. Mä haluan myöskin niin kuin ihan omaltakin puolelta niin kuin sanoa, että kaikki tässä, mitä mä lähden jakamaan, mitä me lähdetään jakamaan, mulla ei ole mitään teologista tutkintoa. Mä jaan vaan sen pohjalta, mitä olen oppinut niin kuin tähän asti tuntemaan Jeesusta. Mutta sitten toisaalta sä oot, niin kuin, sulla on tää tavallaan niin kuin asiantuntijuus tässä niin kuin sydämen vapautumisessa, miten se on lähtenyt käyntiin. Totta kai se on tosi, varsinkin kun Jeesus on vapauttanut sua vaan näin niin se on iso armo, mitä sä on kokemaan. Mutta niin kuin sä sanoit, kaikilla se ei tapahdu vaan niin kuin sormen napsauttamalla. Mut jotenkin mä myöskin niin kuin tohon, kun on saanut perustaa omaa elämää niin kuin siihen, mitä Raamattu sanoo, koska mun luoja, se ketä on mut luonut ja tuntee mut enemmän kuin mitä pystyy itseäni tuntemaan, on niin kuin kirjoittanut mulle elämän ohjeen, elämän kirjeen. Teekö sille, että tosta sä voit saada, niin kuin saada tavallaan niin kuin eväät sun elämälle. Ja tavallaan kun sä saanut niin kuin perustaa oma elämänsä niin kuin Raamattuun, on saanut myöskin nähdä, että omat ajatusmallit on haastettu tosi paljon, että on saanut niitä kokonaan heittää pois. Et myöskin mä uskon, että tässä prosessissa ihminen varmasti, joka kamppailee näitä asioiden kanssa, varmaan joutuu aika lailla niin kuin heittämään tosi paljon poissa, mikä voi olla aika pelottavaa. Mutta mä oikeasti haastan, että ottaa vaan sen askeleen, rohkean askeleen ja vaan niin kuin tunnistaa vaan se, että hei, mä tarvin apua ja mä puhun jollekin tosi luotettavalle ihmiselle ja mä lähden rakentamaan mun identiteetti niin kuin Raamatusta, koska musta tuntuu, että se identiteettihan on siinä, mitä on tavallaan niin kuin, rikottu lapsuudesta asti. Että on lähdetty rakentamaan valheminuus. Kyllä. Ja kun se rakennetaan, niin sitten syntyy ajatusmalleja. Mä uskon, että myöskin niin kuin kaikille uskoville oli sitten silleen, että kamppailee näitä ajatusten kanssa tai ei. Meitä haastetaan aina, että ne ajatusmallit, ne olisi niin kuin Raamatusta. Ne olisi niin kuin isän niin kuin ajatusmalleja, mitä hän haluaa, että miten me ajatellaan. Koska
Jumala tavallaan haluaa haastaa meitä siinä asiassa, että heittäkää teidän omat jutut. Ottakaa mun malli, malli ajatella. Niin silloin niin ollaan niin oikealla tiellä. Ja meitä niin haastetaan joka päivä ollaan silleen, että hei, heitetään meidän omat jutut. Otetaan niin tämä ihan täysin. Otetaan se rakkaus, mitä tuolta löytyy. Jeesuksen kuva ja Jeesuksen opetuksia. Niin mä uskon, että tässä on oikeasti tosi iso salaisuus. Se on tosi iso. Ja jotenkin niin kuin, joskus mulla oli sellainen valtava ilmestys, niin kuin, kun yhtäkkiä tajus, että kuin tärkeä se sydän on Jumalalle. Ja jotenkin, että kun meidän sydämessä jotenkin ajattelen, että se on se meidän syvin minuus, että ketä me ollaan, niin monesti niin on siellä sydämen tasolla. Ja jos miettii myös, meidät on luotu Jumalan kuvaksi, ja sydän niin kuin ilmentää kaikista voimakkaimmin Jumalan luonteen piirteitä. Kyllä. Eli sydän pystyy käsitellä rakkautta, myötätuntoa, empatiaa, lohdutusta. Jep. Ja jotenkin niin kuin, mä ymmärrän niin kuin sen, että minkä takia niin kuin sieluvihollinen on yrittänyt meidän syntymästä asti niin kuin tuhota meidän sydäntä. Ja ihan jos ajatellaan niin kuin evankeliumia ja mennään ihan sinne niin kuin Edenin puutarhaan, niin alun perinhän niin meidät luotiin niin kuin paratiisiin. Meidän sydän luotiin paikkaan, jossa se on turvassa, jossa se on koko ajan jatkuvassa yhteydessä Jumalan kanssa. Kyllä. Sitä on tutkittu, että me ollaan ihan rakenteellista rakkauden tarvetta, niin kuin me ihmiset. Niin ajatelkaa, kuinka niin kuin iso, tavallaan se niin kuin koskettaakin tosi paljon, että kuinka iso niin kuin tragedia se oli niin kuin ihmisille ja ihmiskunnalle, kun me langettiin syntiin. Aadam ja Eeva söi hyvän ja pahan tiedon puusta, mistä Jumala oli kieltänyt syödä. Ja me jouduttiin sieltä suojatulta alueelta niin todellisuuteen. Raamattu kertoo, että tämän maailman ruhtinas on perkele. Eli me jouduttiin yhtäkkiä, me ei oltu lainkaan luotu tällaiseen todellisuuteen, mutta me jouduttiin maailmaan. Ja siitä lähtien vihollinen on nimenomaan hyökännyt ihmiskunnan ja ihmisen sydäntä vastaan, koska hän haluaa kaiken rakkauden pois, hän haluaa kaiken myötätunnon pois. Ja jotenkin on niin ihmeellistä se, että sit Jumala kuitenkin rakasti ihmisiä niin paljon, että hän ei halunnut jättää meitä siihen tilaan, vaan hän suunnitteli, hänen pelastussuunnitelmansa lähti välittömästi käyntiin ja se huipentui noin 2000 vuotta sitten, kun Jeesus Kristus, hän lähetti oman poikansa maailmaan, jotta me pelastuttaisiin, koska niin paljon hän rakasti meitä. Ja Jeesus kuoli meidän syntien puolesta ja sen tähden me voidaan uudesti syntyä. Ja niin kuin se Hesekiel 36, me voidaan saada uusi sydän, joka on ehjä, joka niin kuin yhä enenevästi, kun me Jumalan kanssa käsitellään asioita ja se lihasydän menettää otteensa meistä, niin yhä enemmän se uusi sydän tulee meissä esille. Ja silloin me pystytään rakastaa, me pystytään vastaanottaa Jumalan rakkautta, koska mä oon huomannut myös sen, että särkyneessä sydämessä ei oikein meinaa pysyä rakkaus. Se meinaa valua sieltä. Kyllä, ja myöskin jotenkin näkee niin sellaiset ihmiset, jotka on kohdannut paljon, jotka on rikkinäisiä, jotka on kohdannut tosi paljon niin kuin elämässään tämmöisiä niin kuin negatiivisia kokemuksia. Niin tavallaan mitä he lähtee hakemaan eka on se hyväksyntä, on se rakkaus. Ihminen on niin kovassa tarpeessa saamaan rakkautta. Riippuvainen, se on hyvä sana, niin kuin rakkaudesta. Koska mitä me saadaan kokea tavallaan, kun me synnytään, mitä me saadaan niin kuin meidän äidiltä, kun äiti pitää lastaan, niin semmoinen rakkaus, semmoinen niin kuin kiintyminen äitiin ja semmoinen niin kuin rakkaus on se tavallaan se mihin me päästään eka, mutta sitten, tai mihin Jumala on meille tarkoittanut, että me päästään eka, mutta sitten sen kasvun myötä vihollinen haluaa niin paljon hyökätä sitä niin kuin, meitä vastaan, että me ei päästä kokea sitä, mutta Jumalan armosta me päästään kokemaan, niin kuin sitä, jotkut meistä pääsee kokemaan niin kuin vanhempien rakkautta, mikä on tosi tärkeä, mikä pääsee tavallaan suojelemaan ihmisen sydäntä ja pääsee tavallaan, niin kuin, ihminen voi kasvaa niin kuin turvallisessa ympäristössä silleen, että mä luulen, että siinä on tosi iso salaisuus, että sydän on se, mitä tavallaan niin kuin haastetaan, tai sydän on se, mitä vihollinen niin kuin yrittää niin kuin kohdistaa iskut. Ja se on tosi iso juttu, kun on nähnyt niin kuin rikkinäisiä ihmisiä.
haluaa tavallaan niin kuin sen sydämen tavalla, mutta sitten kun on niin vääristä lähteistä lähdetään hakemaan sitä, Kyllä. niin Kyllä, se kyllä. tuo sitä, että siitä niin kuin mennään vielä enemmän hakoteille. Joo, Jep. niin se on. Ja tässä kohtaa meilläkin on kyllä niin kuin seurakuntana tosi iso ja merkittävä rooli, että kun tämmöiset ihmiset tulee meitä kohtaamaan ja avautuu näistä niin kuin menneisyyden kivuista, Joo. niin mä oon liian monta tarinaa kuullut, kun ihminen on avautunut näistä haavoistaan, niin pahimmillaan tapauksessa ei niin kuin minkälaista apua ja tukea syystä jotain tiedetä. Ja kun Raamattukin sanoo hyvin rajusti, että Jumala vihaa hylkäämistä, Joo, aivan. niin tämmöinen ihminen, joka niinku justiin haluaa päästä irti eikä saa apua, niin se jää ihan niinku hirveeseen lukkoon itsensäkaan Joo, ja näiden niinku kipujen kanssa. kyllä. Mä kuuntelin tuossa yksi podcasti tuolta Spotifysta, semmoinen kuin Viisastelijat, mä en tiedä, ootteko te. Sitä vetää tämmöinen uskova pari, ei pariskunta, vaan niinku Okei. 2 naista, Joo. Pia Rendis ja olisiko McLean, Okei. Ellie McLean, Joo. niin Joo. siellä oli tämmöinen asiantuntija, joka oli niinku tosi paljon kamppailu esimerkiksi niinku seksuaalisuutensa kanssa ja sitten oli sitten tullut seurakuntaan. Joo, Ja joo. hän sanoi, että hänen eka kokemus seurakunnasta oli se, että häntä katsottiin vähän niin kuin silleen, tiedätkö, Joo, että kyllä. että tänne ei kuulu, niin kuin, että mitä sä täällä teet. Kyllä. Että tavallaan ei haluttu mennä kohtaamaan niin kuin ihmistä, tiedätkö, sille Jumalan niin kuin rakastamana ihmisenä, Joo, vaikka joo. tulee niin kuin seurakunnasta hakea apua. Mutta jotenkin seurakunnalla on niin iso rooli tässä, että otetaan kaikkia ihmisiä vastaan. Juuri Ei näin. tarvitse olla pyhä. Joo. Että näin. ollaan se Jeesuksen, mitä Jeesus tekisi tuossa tilanteessa. Nimenomaan. Mitä Jeesus tekisi? Se on oikeasti hyvä kysymys. Mitä Jeesus tekisi? Ja jotenkin tuossa niinku itselläkin tuli semmoinen juttu mieleen, että hitsi oikeasti, onko mulle mennyt ihmisiä, vaikka täällä Invitedissa on käynyt, onko ihmisiä, jotka on tullut, joten ohi mä oon kävellyt? Että oikeasti, että mikä on se Jeesuksen sydän, eihän se olisi ketään jättänyt kohtaamatta. Kyllä. Että jotenkin meillä on niin tärkeä rooli, että me kohdataan ihmisiä ja päästään niinku ihmisille oikeasti niinku tavallaan heijastamaan sitä Jeesuksen rakkautta. Jeesus on antanut meille rakkauden. Kyllä, Ei anneta, että se vaan jäisi meihin, vaan se saisi nimenomaan heijastua meistä Amen. niin kuin Ja muille. pidetään huoli siitä, että se tulee meihin. Jep. Joo. Et monesti on se Joo. niinku tilanne, että ja mäkin olen niinku paljon kokenut niinku omassa elämässä ja niinku välillä itkenytkin Jumala edessä sitä, että rakasta mua vaan enemmän. Että mä tahdon enemmän sun rakkautta. Että mulla ei ole vielä tarpeeksi rakkautta, jotta mä voisin rakastaa sillä tavalla, kun mä haluaisin mun perhettä, mun ystäviä. Ja mulla ei ole vielä tyttöystävää, mutta mun unelma on se, että tässä ennen kuin se löytyy, niin Herra voisi vielä enemmän täyttää mua rakkaudella. Koska silloin mulla on jotain, mitä antaa hänelle. Joo. Ja mulla on avoin kanava, niin kuin, että mä voin vastaanottaa Jumalan rakkautta ja jakaa sitä eteenpäin. Jep. Kyllä, Ja tämä on jotenkin ehkä sellaista niin kuin ydinjuttua, että mihin meitä myös kutsutaan. Mä kommentoin tuohon heti nopea, että ei voi antaa sitä, mitä ei ole. Että jotenkin, jos me ollaan siinä asemassa, että me vastaanotetaan Jumalan rakkautta, me pystytään silloin antamaan sitä niin kuin muille. Että me ei pystytä sitä antamista meidän omaa feikkiä rakkautta. Että jotenkin se myöskin riippuu siitä, kuinka paljon niin kuin seurakuntalaiset elää yhteydessä lähellä niin kuin Jumalaa. Että on semmoinen niin kuin Jeesuksen sydän, tavoitellaan sitä, etsitään niin kuin Jumalaa. Kyllä. Ja pystytään oikeasti niin kuin Jeesuksen sydämestä niin kuin, tai Jeesuksen opetuksista saamaan niin kuin se juju siitä kiinni, niin sitten pystytään niin kuin ihmiselle antamaan. Kyllä. Ei voi antaa sitä, mitä ei ole. Niin, kyllä, tavallaan, kyllä. Joo, mulla tuli yksi ajatus tuosta niinku noista defensseistä ja niistä suojamekanismeista. Mutta ennen sitä mä haluaisin kysyä Jani sulta, että kun sulla oli sitä koulukiusaamista ja näin, niin tuliko sulla sitten sellainen, että sä halusit alkaa rakentaa sellaista suojakuorta niin kuin sun ympärille? Et miltä se alkoi vaikuttaa sitten, että suojauduiko sä millä tavalla? Joo, kyllähän semmoinen kuori tuli mun päälle, että mä en ole moksiskaan. Joo. Todellisuudessa ei se niinku ollutkaan, mutta kyllähän se, kun se jatkuu päivä päivältä, vuosia, niin kyllä se tuonne kiteytyy tuonne sun sisimpään. Ja pikkuhiljaa niinku haavoittaa ja kasvaa. Niinpä. Että kyllähän kuori tuli. Että ulkokuorelta näyttää, että kaikki on hyvin, mutta sisimmässä kuitenkin sitten on niinku yksinäinen ja hyljätty olo tuossa koulumaailmassa. Just näin. Että niinku kukaan ei auta ja niin poispäin, että tämäkö se on mun paikka ja niinku merkitys. Kyllä. Olla vaan tämmöinen niinku stressilelu. Joo.
niin kyllä se tulee väkisinkin. Joo ja monesti niin kuin, sit saattaa alkaa niin kuin välttelee tiettyjä tilanteita. Mä niin kuin omassa elämässä niin kuin tunnistan niin kuin sen, että tietyissä tilanteissa, missä koki vaikka, että tuli haavoitetuksi lapsuudessa, nuoruudessa, niin sitten tavallaan niin kuin sitä rakentaa sellaisen niin kuin, defenssin, niin kuin mulla se oli kontrolli, että mä aloin sitten niin kuin kontrolloimaan, niin kuin, ettei vaan tapahtuisi niin uudestaan. Saatteko kiinni? Et mä aloin vähän olemaan silleen varpaillaan tietyissä tilanteissa. Mä en pystynyt olemaan täysin vapautuneesti, koska mulla oli muistojälki tietystä tilanteesta, että tossa hetkessä mua satutettiin. Se ei muuten tapahdu uudestaan. Mutta sitten niin mä huomasin jossain vaiheessa sen, tai Herra niin sen paljasti mulle muun muassa ton niin kontrollin. Että se on monesti se, niin kuin, voi olla toki joskus lapsuudessa, niin voi olla, että on hyvä juttu, että meillä tulee näitä suojamekanismeja, koska meidän sydänhän on tosi herkkä. Kyllä. Ja joskus, jos toistuvasti tulee vaikka satutetuksi tai tälleen, niin se voi olla jopa niin kuin ihmisen mielenterveyden kannalta hyvä asia, että piilottaa sen sydämen. Mutta sitten siinä käy monesti niin, että kun meidän sielussa on mieli, tahto ja tunteet, niin sitten riippuen vähän ihmisestä, niin joku näistä alkaa hallitsemaan. Ja mulla se oli mieli. Joo. Ja mun mielestä rakentui tosi vahva. Ja mä niin kun, tavallaan, musta tuli jotenkin silleen, mä huomasin sen, että tuli tosi tietoinen itsestä, omasta niin kun olemisesta ja ympäristöstä tuli tosi tietoiseksi. Ja mä aloin hyvin pitkälti elää mun elämää niin kuin mun mielen kautta. Mutta sitten jossain vaiheessa mä huomasin tässä niin kuin Jumalan vaikuttamassa prosessissa sen, että mun mieli ei pysty käsittelemään rakkautta. Ja jotenkin mä itse ajattelen, että niin kuin sydän on vähän niin kuin se sielun ydin, johon myös toki henki on sydämessä myöskin, mutta se on tietyllä tapaa se, niin kuin ajattelen, että sielun ydin. Ja joskus, kun meidän sydän, se sielun ydin, tulee haavoitetuksi, niin nämä sielun rakenteet, eli mieli, tahto ja tunteet, niin alkaa rakentaa omaa niin kuin elämää. Saatteko kiinni? Onko tämä ymmärrettävää? On. Joo. Et jotenkin niin kuin sitten yhtäkkiä niin saattaa just, että ihminen turvautuukin siihen omaan mieleen ja alkaa rakentaa elämää sen perustalle. Ja sitten mä oon huomannut omassa elämässä sen, että on ollut muutamia mielenlinnakkeita, mitä niin kuin Jumalankaan on pitänyt käsitellä. Muutamia. Joo, että tavallaan niin kuin ei eläkään enää niin kuin pelkällä päällä, vaan oikeasti niin kuin on alkanut siirtyä elää sydämestä käsin hengen johdatuksessa. Amen. Ja se on, voi vitsi, se on mahtavaa. Ja tuo on just niin kuin hyvä esimerkki siitä, että kun se kipeä haava, se jää tuonne sisälle ja se ei pääse ulos, niin pitkällä tähtäimellä siitä kasvaa sulle niin kuin identiteetti. Sä oot identiteetissä vihainen, katkera, sä tunnet syyllisyyttä, sä häpeät ittees, sä et koe ittees arvokkaaksi. Niin nämä on nyt niinku niitä muutamia juurisyitä, että kun se rakentuu suhun ja se ei lähde heti pois, niin tämän takia niin näkee seurakunnassa monia ihmisiä niin jo kasvoista, että tuo ihminen voi huonosti, että jokin vaivaa sitä. Mutta kiitos sitten Herralle, että meillä on niin Jumalan sana, joka niin sitten kertoo sen totuuden meistä. Amen. Aina se ei tunnu siltä, kun käy sitä prosessia läpi, koska se identiteetti on kasvanut niin syvälle suhun, että se tuntuu niin kuin valheelta, mitä Raamattu sanoo aluksi. Niin sen takia näitä on hyvä niin kuin käsitellä ja selvittää niitä juurisyitä, mistä se johtuu. Toi on niin totta. Ja mulla tuli toi sanalaskujen paikka mieleen, missä justiin puhuttiin siitä sydämen tärkeydestä. Muistankaan mä nyt enää sitä lukua, mutta siellä oli kuitenkin puhetta siitä, että jotenkin niin kuin, että Jumalan sana, niin se on lääke jopa meidän luille. Kyllä. Ja monesti, niin kuin, jos meillä on paljon niin kuin katkeruutta ja anteeksiantamattomuutta ja muuta niin kuin patoja vaikka meidän sydämessä, niin me ollaan paljon alttiimpia ihan sairastumaan niin kuin meidän elämässä. Mutta sitten kun Jumalan niin kuin sana saa niin kuin muuttaa meitä ja uudistaa meidän sydäntä, uudistaa meidän mieltä, niin Raamattu lupaa, että se on niin kuin jopa lääke meidän luille.
Hunajaa sielulle. Joo, just näin. Pitää paikkansa. Joo, se on siis parantava. Siis Jumalan sana on parantava. Kyllä, sen takia myöskin niinku meissä tämä suomalaisuus, että kyllä pysytään nöyrinä, ei ylpistetä liikaa. Se on totta kai niinku rikasta, että ei ylpistetä liikaa. Mutta kyllä me Jeesuksessa, mä uskon, että Jeesus sanoisi meille, että te pystytte myös paljon enempää, niinku paljon parempaa. Että on niinku hyvä ja tervettä pysyä nöyrinä, mutta ei kuitenkaan niin nöyrinä, että tiedätkö, me pysytään täällä alhaalla, että meistä ei olisi mitään. Niin sen takia justiin olen itse huomannut ja Jumala on tuonut sydämelle tämmöisen niinku, että on niinku rohkaisu armolahja. Että näkee jotain ihmistä, jotain hyvää, rohkaisevaa. Niin miten niinku se lyhyen puhehetken ajan, niin se ihminen alkaa hymyilee yhtäkkiä. Kukaan ei ole ikinä sanonut mulle noin. Se muuttuu ihan täysin. Se on just niin kuin Raamattu sanoi, että se on hunajaa sielulle ja lääkitys luille. Rohkaistaan, puhutaan elämää, evankeliumia. Että mitä Jumala ajattelee meistä, niin meidän pitää sanoa sitä myös meille muille, toisille. Ja monesti niin kuin just sen takia Jumala tahtoo parantaa meitä sisältä ulospäin. Et monesti me ihmiset halutaan parantua niin kuin ensin fyysisesti, mutta monesti siellä on tiettyjä juurisyitä, tiettyjä asioita, jotka Jumala haluaa sisäisesti parantaa. Ja joskuskin mä oon kuullut paljon todistuksia siitä, että esimerkiksi ihminen on antanut anteeksi joku tiukka tilanne, kantanut pitkää katkeruutta ja anteeksi antamattomuutta, antanut anteeksi, niin yhtäkkiä alaselkä parantunut. Tai jotain sellaista, että joskus se voi ihan linkittyä. Ihan niin kuin tolla tavalla. Kyllä se voi. Joo. Se on just näin. Se on, niin. Se on kyllä hauska siis, siinä mielessä. Kyllä. Mutta siis jotenkin kun justi tässä näkee, että miten paljon niin kun ihminen on henki, sielu ja ruumis, niin kyllähän ruumis ja sielu ovat kuitenkin kontaktissa. Niin, kyllä. Joo, kyllähän siellä... Joo. Myöskin niin kuin aivoissa niin kuin kulkee justin toi ajatus ja jos siellä on jossakin niin sanotusti niin jumi, niin sit se saattaa niin kuin jotenkin mutta kyllä mä uskon, että ne voi vaikuttaa justin tolle. Että, kyllä, ja meillä voi olla tosi eri tasoisia niin kuin ongelmia. Et joskus se ongelma on todella siellä ruumiin alueella ja silloin sitä hoidetaan ruumiin alueella. Mutta joskus ne ongelmat on sielun tasolla ja juurisyyt. Mutta mä oon huomannut myös omassa elämässä sen, että joskus ne on jopa hengen tasolla. Raamattuhan kehottaa meitä myös puhdistautukaa kaikista lihan ja hengen saastutuksesta. Ja esimerkiksi omassa elämässäni yhdessä hetkessäni koin, että Herra paljasti, että mulla jää nyt trauma. Ja että mun henki on niinku vaurioitunut sen trauman seurauksena. Ja tosiaan tuossa oli, täytin 18 niin kun aikoinaan ja tuli ensi lumet ja sain ajokortin ja tällä lailla niin olin autolla ajamassa ja innostuttiin sitten kavereitten kanssa heittää vähän perää ja pitkällä suoralla niin vauhtia tuli koko ajan lisää. Ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että mä vedin vastaheiton, niin kuin, että perä lähtee tavallaan irti, niin sattui sillä lailla, että 0,5 litran pullo niin kuin lipsahti siihen niin kuin käsijarrualle ja mä en saanut käsijarrua enää niin kuin alas. Ja no mä tajusin heti, että mä en tajunnut, että se pullo jäi sinne, mutta mä tajusin, että nyt mennään muuten lujaa niin kuin ulos tieltä. Ja kävi sitten sillä tavalla, että sattui vielä olemaan puu heti siinä niin kuin tien varressa. Mä ajoin kylki edellä siihen puuhun ja se puu tuli suoraan mun pään kohdalle. Eli mä oon siis mun pään lyönyt käytännössä puuhun todella kovista vauheista. Mulla ei ollut mitään sivuairbackia, mulla oli sellainen A3, niin kuin äijällä, mutta paljon vanhempi ja ei ollut niin turvallinen. Ja mulla tosiaan lähti siinä taju ja kaverit oli tullut auttaa tai yritti auttaa, mutta ne oli ollut ihan kauhuissaan, että miltä mä olin näyttänyt siellä autossa. Että mä oli ollut naama ihan veressä ja mä olin sätkinyt siellä ja mun hengitys oli ollut tosi outo. Ja näin ajattelin, että mä teen kuolemaa niin kuin siellä autossa. Ja sitten kävi sitten niin, että siihen tuli äkkiä sitten ambulanssit ja paloautot ja ne rupesi kiskoa kettingellä sitä mun autoa siitä puun ympäriltä, koska ne halusi saada mut siitä mun ovesta pihalle. Koska ne ajattelivat, että mä oon rankavammainen ja mua ei voi siirtää niin kuin väkivalloin. Ja siinä meni oma aikansa ja yhtäkkiä mä heräsin. Ja mä katoin näin, mä oon autossa, mun auto on ihan niin kuin rikki. Ja mä ajattelin ensin, että se on unta. Ja sitten mä tunsin vielä, että joku kuristaa mua,
koska ambulanssityyppi piti mun niskasta kiinni. Ja siinä kävi sitten sillä tavalla, että mä ajattelin, että tää on unta, joku kuristaa mua. Mä otin tosta noin kiinni ja löin kyynärpäällä niin kovaa, kun ikää lähtee sinne takapenkille. Ja sanoin, että, niinku, että päästä irti. Ja sitten hän rauhoitteli mua, että sä oot ajanut kolari, että on ihan iisisti ja sä et saa liikkua yhtään. No sitten mä selvisin siitä ja ihmeen kaupalla niin olin tällaisessa kehotutkimuksessa, että mitä vaurioita löytyy. Niin lääkärit kokeili joka paikkaa ja ei tuntunut missään kipua. No. Ja mä kokeilin, että sormet ja varpaat toimii ja näin. Niin mulla oli ainoastaan niin kuin muutama lasinsiru, niin kuin, mistä oli sitä verta tullut niin kuin kasvoille. No. Mutta Jumala niin kuin, käytännössä pelasti mut niin kuin täysin suvereenilla ihmeellä. Niin kuin varjeli siitä. Wow. Ja se oli mun elämässä kyllä sellainen niin kuin tosi iso pysäytys, että niin pienestä se niin kuin meidän elämä on oikeasti loppujen lopuksi kiinni. Että se voi olla yksi päivä. Ja jotenkin senkin takia niin on niin tärkeää, että meillä on Jumalan kanssa asiat kondiksessa. Kyllä. Ja tänään on pelastuksen päivä. Tänään on pelastuksen päivä. Ehdottomasti. Mutta toi on tosi koskeva. Jotenkin kun mä kuvittelen nyt, kun sä kuvailet noita, niin mä näen vaan jotenkin niin kuin Jumalan käden jälkeen. Mä oon hirveän kiitollinen, että Jumala niin kuin teki tämän ja niin kuin säästi sun hengen. Että olisi ollut käydä ihan mitä vaan. Ja mitä tässäkin oma elämääkin katsonut taaksepäin, niin kuin mä tuossa alussa mainitsin, että olen saanut nähdä niin Jumalan niin käden jälkeen, niin kyllä tossakin on niin kuin, jotenkin se rohkaisee myöskin mua, että kyllä Jumala on yksityiskohtien Jumala. Että se näkee kaiken niin kuin etukäteen, hän pystyy niin kuin kaiken ohjaamaan. Silleen, tosi kiitollinen siitä, että hän teki tämän. Ja tämä olkoon niin kuin todistuksessa Jumalan uskollisuudesta. Todellakin. Kyllä, ehkä tässä on vielä jotain tehtävää jäljellä. On. Paljon, todella paljon. Ei mihinkään vielä moneen vuoteen. Joo, me tarvitaan sua. Kyllä. Ehdottomasti. Jokaisella meillä on paikka. Niin on. Myöskin se, joka kahtoo, niin hänellekin on myös oma paikka. Kyllä. Että hän ei ole turhaa tullut tänne. Aamen. Mutta justiin, niin kohta varmaan ruvetaan rukoilemaan. Joo, voisi olla aika ajankohtaista. Niin, että nyt kun on puhuttu tästä sydämestä ja tuotu esiin syitä, mistä voisi johtua, niin sitten monia näitä ihmisiä, jotka käy näitä asioita läpi, niin todella monen ihmisen kohdalla sitten yhdistyy se juttu, että kun minä olen tämmöinen, niin miten mä voin kelvata Jumalalle? Joo. Miten mä voin pelastua? Ei Jumala voi rakastaa mua, kun mä oon tämmöinen. Aivan. Niin Luukkaan evankeliumi, jos lue nopeasti, luku 13. Veljet voi allekirjoittaa, että sä luet joskus sanaa, se voi mennä monta kertaa niin kuin ohi, sä tiedät ton paikan, mutta sitten jossain kohtaa niin Pyhä Henki niin kuin pysäyttää sut ja avaa tää ihan toisella lailla. Niin vitsi, että kolahti tää Luukkaan evankeliumi, luku 13. Jeesus puhuu tästä viikunapuusta. Joo. Niin luku 13, jakeesta 6 eteenpäin, niin Jeesus puhuu tämän vertauksen. Eräällä miehellä oli viikunapuu istutettuna viinitarhassaan, ja hän tuli etsimään hedelmää siitä, mutta ei löytänyt. Niin hän sanoi viinitarhurille, katso 3 vuotena minä olen käynyt etsimässä hedelmää tästä viikunapuusta, mutta en ole löytänyt. Hakkaa se pois, mitä varten se vielä maata laihduttaa. Mutta tämä vastasi ja sanoi hänelle, Herra, anna sen olla vielä tämä vuosi. Sillä aikaa minä kuokin ja lannoitan maa sen ympäriltä. Ehkä se ensi vuonna tekee hedelmää, mutta jos ei, niin hakkaa se pois. Niin nyt kun tuodaan hengellinen näkökulma tähän paikkaan. Jumala on isäntä, viinitarhuri, tai Jeesus on puutarhuri, Jumala isäntä, ja ihminen on sitten niin kuin tämä kuiva, hedelmätön puu. Niin vitsi miten, meinas murtuu kyllä meikäläinen kyyneli, kun tämä avautui yhtäkkiä, että kun hedelmätön viikunapuu, joka on kuollut, ei tuota hedelmää, niin eihän se voi mitenkään niin kuin pelastaa itseään, että se tekisi hedelmää. Ei. Vaan puutarhuri alkaa hoitaa tätä hedelmää. Amen. Niin Jeesus tekee sitten samaa meidän sydämessä. Että Jeesus ottaa niin kuin meidän sydämestä kopin. Että kun siellä joku katsoja kokee suurta sydämen tuskaa jostakin asiasta, kipu, katkeruus, viha, tuska, ja sanoo sitten Jumalalle, että Jumala, minä en pysty. Mä en pysty niin kuin tästä parantaa itteeni, en mä voi pelastaa, kun mä oon näin. Mä oon näin arvoton ja huono. Joo. Niin ei ihminen pystykään pelastaa itseään.
Vain Jeesus voi Amen. pystyy pelastamaan. Tosi voimallinen. Ja justiin sitten niin kuin, kun tuodaan meidän sydämet Jeesuksen eteen ja sanotaan, että mä en pysty, Joo. niin Jeesus sanoi, että anna sen olla. Minä otan sitä vastuun. Amen. Wow. Minä hoidan, minä kuokin. Jeesus hoitaa meidän sydäntä. Wow. Jeesus parantaa, Jeesus tuottaa meidän sydämessä sen hedelmän ja Jeesus parantaa sen meidän hedelmän ja Jeesus pelastaa meidät. Että jos siellä joku katsojainen miettii, että se on joskus ollut niin kuin minusta kiinni, että minusta johtuu se, että mä en pelastu, mä en riitä. Ei se sitä ole. Kiitos Herralle se ei ole meistä kiinni. Että se on Jeesus pelkästään, joka vie tämän työn loppuun. Ja Jeesus kantaa meistä tämän vastuun. Amen. Niin kuin hän sanoi tuossa Raamatun paikassa. Aamen. Jotenkin resonoi ihan niin kuin tosi lujaa toi. Ja jotenkin, että me tullaan niin kuin siihen paikkaan, että me huudetaan, että Abba Isä, että tässä on mun pieni surkastunut sydän, Kyllä. että kosketa sitä. Ja silloin hän tulee Jep. ja koskettaa meidän surkastunutta sydäntä ja se tulee eloon. Jep. Ja just niin kuin, että vaikka anteeksi antoi, että minä en pysty antaa anteeksi. Just näin. Niin Jeesus sanoi, että anna sen olla. Mä otan sitä vastuun. Ja että tuo hedelmätön puu, se on minun. Wow. Se on mun. Niin Jeesus sanoo meille, kun me ollaan hänen omiaan. Me ollaan hänen. Sä oot minun. Yes. Minä pidän sinusta huolen. Come on. Niin, nyt jos ei kolaa sydämessä, että halleluja, miten suuri Jeesus meillä oikeasti on. Kun tänä päivänä mä oon nähnyt, että meillä on aivan liian pieni Jeesus tänä päivänä. Joo. Siis Niin. toi on kyllä tosi voimallinen. Joo, ja niin kuin sanoin, siis mä olin aivan niin kuin, että niin kuin vuosi sitten täällä oli puhumassa pelastuksesta, niin se ajatus ei vaan niin kuin jättänyt munkaan mieltä rauhaa. Mä rupesin vielä enemmän syventyä siihen aiheeseen, että miten tämä homma niin kuin menee. Niin nyt sitten kun luki ton paikan, niin kyllä se näin on, että joka on Jeesuksessa, Raamattukin sanoo, että ei ole kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa, Kristuksessa ovat. Amen. Kyllä. Eikä ole pelastusta kenessäkään muussa kuin Jeesuksessa. Juuri näin. Ja sitten Jesaja sanoo, että vaikka synnit on veriruskeet, tulee ne puhtaan valkoiseksi. Se on kerrasta poikki. Jeesus ei tule uudestaan tänne ristiinnahoittavaksi ja tekee pelastusta uudestaan. Se on silloin tehty. Ja se armo kantaa alusta loppuun. Halleluja. Oikeasti tossa on niin iso. Tossa on oikeasti kätkettänä niin paljon viisautta. Ihan sikana viisautta. Kyllä. Justin tossa näkyy Jeesuksen sydän. Juuri näin. Se on pelkästään rakkaan. Silleen jätä sen mulle. Mä pidän siitä huolta. Kyllä. Mä vien sut eteenpäin. Joo, se on ihanaa ja kaunista. Meillä on niin suloinen Jeesus kuin voi vaan olla. Wow. Jep. Ja tällaisen Jeesuksen käsissä me sitten niin kuin ollaan. Todellakin. Et hyvissä käsissä, vaikka ei aina tunnu siltä. Kerta kaikkiaan. Näin se on ja jotenkin tosi upeasti niin kuin myös kiteytit niin kuin näitä keskusteluja, mitä tässä on keskusteltu. Ja me rukoillaan ja toivotaan, että tämä jakso on saanut siunata sua siellä ruudun toisella puolella. Ja seuraavaksi me lähdetään rukoilemaan teidän katsojien puolesta. Ja jos sä koet siellä tällä hetkellä, että sun elämässä on sydämen särkyneisyyttä, sä tahdot tuoda sun sydämen Jeesukselle, niin kun, että hän hoitaisi sitä, hän lohduttaisi sua ja parantaisi sun sydäntä, niin sä voit ihan näiden rukouksien aikana niin vaikka pitää ihan kättä sun sydämellä ja yhtyä näihin rukouksiin ja pyytää ihan henkilökohtaisesti, että Jeesus tuu mun elämään ja tuu muuttaa mun sydän ja parantaa mut. Kyllä. Mutta mennään tästä rukoukseen ja haluatko sä vaikka Jani johtaa meitä rukoukseen? Ilman muuta. Joo, Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus. Kiitos Jeesus. Kiitos tästä yhteisestä hetkestä, mitä on saanut veljen kanssa viettää. Kiitos Herra tästä hedelmällisestä ajanvietosta. Ja kiitos Herra siitä evankeliumista, jonka sä oot lahjoittanut meille itses kautta ja sanas kautta. Kiitos Jeesus. Ja kiitos, että saadaan Herra nyt niin kuin jättää tämä ilta ja Herra nuo katsojat Herra sun käsiin. Me ollaan Herra puhuttu tänään sydämestä, sydämen haavoista, vapaasta sydämestä. Niin kiitos Herra, että saadaan nyt julistaa sun väkevässä nimessä ja veressä
vapautta näiden ihmisten sydämiin. Vihasta, katkeruudesta, pelosta, syyllisyydestä, häpeästä. Tätä listaa voisi jatkuu vaikka kuinka pitkään. Sä, Herra, tunnet nämä ihmiset, joka kahtoo ja joilla on murtunut sydän ja murtunut mieli. Niin kiitos, Herra, että niin kuin sä puhut tuossa Luukkaan evankeliumissa, että sä otat meistä sen vastuun. Sä hoidat meitä. Me ollaan sun hoivattavissa käsissä. Sä oot sen meidän kaikki voipa puutarhuri, joka hoitaa meitä ja haluaa, Herra, vapauttaa ja parantaa meidän sydämet. Että sä et halua, että yksikään sun omista olisi ahdistunut ja peloissaan ja että sydän olisi täynnä tuskaa ja kipua, vaan juuri päinvastoin. Sä haluat kuokkia ja kastella tätä viikunapuuta, niin sä haluat myös parantaa ja tehdä meidän sydämet terveeksi. Halleluja. Kiitos, Herra, että voidaan julistaa ja että sun sanassa on niin valtava voima, että kaikki meistä ei aina pysty antamaan anteeksi eikä pystytä käsittelemään tätä, eikä meissä ole, Herra, voimaa jatkaa tätä sydämen parantumisen polkua. Niin kiitos, Herra, että sä sanoit meille, että me voidaan antaa se olla ja antaa se sun käsiin. Kiitos, Herra, tästä valtavasta, lohdullisesta sanomasta, joka on todella niin kuin elävää vettä, virvoittavaa, ravitsevaa, elävää vettä. Kiitos, Herra, että saa siunata näitä katsojia tässä hetkessä ja julistaa heidän sydämilleen vapautta, että kaikki, Herra, menneisyyden haavat, Herra, ne on voitettu sun ristintyön kautta. Sun armo on suurempi kuin nämä menneisyyden haavat. Herra, sinä määrität meille sen oikean arvon, ei meidän menneisyyden haavat ja valheet. Halleluja. Kiitos, Herra. Siunat näitä katsojia ja siunat näitä veljiä tässä, joiden kanssa on viettää aikaa. Kiitos tästä mahtavasta hetkestä, mitä on saatu yhdessä viettää. Jää siunaamaan. Kiitos. Kiitos, Herra, että sä näet meidän sydämen. Herra, sä näet myös meidän surkastuneet sydämet ja Herra, me pyydetään, että sä tulisit tällä hetkellä ja koskettaisit, Herra, meidän surkastuneita sydämiä ja Herra, me rukoillaan, että meidän sydämet saisi tulla eloon. Abba, Isä, me oikein huudetaan sun puoleen, Herra, että niin kuin valtaa meidän sydän. Herra, me tiedetään, että sä tavoittelet meidän sydäntä ja Herra, me rukoillaan sitä, että tulevina aikoina, Herra, meidän sydän saisi olla täynnä rakkautta, täynnä elämää. Ja Herra, sä näet myös ne haavat, sä näet ne säröt, Herra, meidän sydämissä. Niin Herra, mä rukoilen sitä, että sä tulisit just nyt niistä säröistä sisään. Herra, me kutsutaan sut oikein, tuu näihin haavoihin. Ja Herra, tämänkin niin kuin, ei ainoastaan tässä hetkessä, vaan tulevina päivinä Pyhänkin paljasta, mitä siellä meidän sydämessä on. Ja näytä niitä alueita, missä, Herra, me tarvitaan erityisesti sun apua ja sun parantavaa voimaa ja lohdutusta. Kiitos, että mä saan siunata jokaista katsojaa tässä hetkessä. Ja Herra, mä rukoilen sun täydellistä siunausta heidän elämän ylle. Herra, mä rukoilen, että he pääsee siihen elämään kiinni, johon sä oot heidät kutsunut ja missä sä oot heidät vapauttanut. Jos siellä on joku, joka ei ole vielä elämäänsä Jeesukselle antanut, niin mä rohkaisen sua siihen sun elämän parhaaseen päätökseen. Ja Herra, mä vaan rukoilen sitä, että tämä lähetys, tämä hetki, että sä koskettaisit ihmiset, että he sais kokea sun läsnäolon ja sun voiman tällä hetkellä. Jeesuksen nimessä tätä mä rukoilen. Kiitos, Jeesus. Kiitos, rakas taivallinen, että me saadaan olla sun pojan Jeesuksen, Kristuksen nimessä tässä. Ja kiitos, Herra, että sä näet noita ihmisiä, jotka on tuolla ruudun toisella puolella, Jeesus. Kiitos, että sä meidät tunnet enemmän kuin kukaan. Herra, enemmän kuin me itseämme tunnetaan. Herra, kiitos, että sä näet sydämiä. Kiitos, Herra, sä näet, Herra, kaikkea rikkinäiset. Kaikkea, Herra, mitä lapsuudessa kenties on tullut ja se valheminuus, mitä on rakentunut, Herra, siinä lapsuudessa tai jossakin vaiheessa elämää. Herra, mä oikein pyydän, Herra, että kosketa, Herra, niitä ihmisiä. Kosketa, Herra, siellä ruudun toisella puolella. Niin, että, Herra, sun henki saisi oikein tehdä, Herra, muutosta ja koskettaa, Herra, ihmisiä. Niin kuin me ollaan, Herra, kuultu tässä lähetyksen alussa, Herra Janilta, että sä oot, Herra, häntä kohdannut henkilökohtaisesti. Oikein mä pyydän, että sä saisit, Herra, kohtaa, Herra, niitä samalla tavalla kuin Janin kohdannut, Herra. Kiitos, Herra, että sussa on vapaus. Sun nimessä on, Herra, vapaus. Kiitos, että
että sun veri riittää puhdistamaan kaikista synnistä ja Herra, kaikista syyllisyydestä, sillä ristillä, Kiitos, Herra Jeesus. ristillä sä Herra teit kaiken. Sä sanoit Herra, että se on täytetty. Yes. Herra, se on todella täytetty. Todella. Kiitos Herra, että ihmiset, me kaikki Herra saadaan kokea Herra sun vapauttavaa voimaa, niin että sä voit vapauttaa kaikesta syyllisyydestä, valheen minuudesta. Herra, niin että kaikki kunnia saisi tulla Herra sulle niin, että Herra, me saataisiin Herra vapautua. Ihmiset saisi Herra vapautua Herra kahleista ja mielenlinnakkeista. Wow. Ylistys ja kunnia Herra kuuluu sulle. Sun nimessä, jos me rukoillaan tätä. Wow. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ollut todella siunattua viettää aikaa Teupeiden niin veljien kanssa. Ihan mahtavaa. Ihan mahtava yhteys on ollut, huikeita aiheita. Ja tähän loppuun me voitaisiin vielä, tai mä voisin kysyä teiltä, että miten lyhyesti te haluaisitte vielä rohkaista ihan lyhyellä muutamalla lauseella niin kuin katsojia. Miten te haluaisitte rohkaista vielä? Mä haluaisin ainakin sen verran rohkaista niin ihmisiä just se, että uskalla vaan, ota vaan se askel ja ota se askel, se uskon askel ja anna Jeesuksen ottaa sun sydämestä huolen ja jätä kaikki muu Jeesukselle. Amen. Hän kyllä ottaa siitä huolen. Amen. Yes. Joo, aika paha lisätä tuohon oikein enempää, mutta että Jeesus kantaa ja pitää huolen susta. Ei hän jätä sua milloinkaan. Joo. Että se Jeesuksen huolenpito, armo ja rakkaus niin pysyy meissä jokaisessa ja pysyy myös sussa, hyvä katsoja, loppuun asti. Että tosiaan, nyt sä oot niinku semmoisen justiin hyppyesteen edessä. Että jos sä oot tuntenut sun sydämessä jotain, että tämä asia vaivaa mua, niin nyt halutaan tosiaan rohkaista, että ota se askel eteenpäin ja anna se Jumalan käsiin. Hän haluaa hoitaa ja parantaa sut sitten siitä, mikä se sydämen asia ja haava onkaan. Amen. Mutta että kun hän on aloittanut työn meissä, niin hän vie myös sen työn päätökseen. Amen. Yes. Amen. Jep. Ja voisin vielä sanoa sen, että Jumalalle kaikki on mahdollista. Amen. Ja hän rakastaa sua aivan valtavasti. On varmaa, että sä et vielä tiedä kokonaan sitä, kuinka paljon Jumala sua rakastaa. Mutta sä voit oppia tuntee hänet, sä voit oppia tuntee sun oman luojan. Ja jotenkin niin kuin me halutaan vaan olla rohkaisemassa niin kuin sua tälle uskon tielle ja menee myöskin eteenpäin niin kuin tällä tiellä. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Tähän me aletaan pikkuhiljaa klousailemaan. Mutta otan myös meidän somet haltuun. Eli siellä on tosiaan WhatsApp, TikTok ja nykyään myös Spotify. Niin käy ottaa meidän kanavat haltuun. Olisi tosi mahtavaa niin kun, olla vuorovaikutuksessa myös niin kun sillä tavalla. Ja myöskin laita meille WhatsAppiin viestiä, oliko hyvä lähetys ja jos tämä sai siunata sua. Tai ihan mitä vaan kommentteja, kysymyksiä, ajatuksia. Niin me haluttais kuulla näitä. Mutta äijät, mä haluan tässä kohtaa kiittää teitä. On ollut ihan mahtava viettää tämä aika tässä yhdessä. Ja kyllä mä oon siunattu, kun saa olla teidän kaltaisia ihmisiä niin kuin omassa niin kuin elämässä mukana. Se on valtava niin kuin riemu mulle. Kiitos samoin. Kiitos todella samoin. Paljon. Tämä oli ilo. Kyllä. Suuri ilo. Tämä oli todella ilo. Ja otetaanko vielä ihan käsipäivää? Kiitos. Yes. Näillä mennään ja palataan sitten seuraavassa jaksossa. Moro. Se on moro. Moro.